Jannik, teidän teitä kirja ja te olette nyt erilaisia podcasteja ja ollut Ilsanomien. Nämä aiheet on Ilsanomien etusivulla ja muuallakin keskustelussa. Miksi tämä teossa on herättänyt niin paljon keskustelua? Mä luulen, että tämmöinen kirja, kun puhutaan politiikasta ja pinnallisuudesta, niin on aina ajankohtainen ylipäätään, koska me, meidän yksi teesi on se, että politiikka on tavallaan aina ollut pinnallista, mikä niin myös semmoinen helppo virhetulkinta, että me ei puhuta vaan somesta, me puhutaan myös somesta, mutta politiikka on aina ollut tavalla tai toisella pinnallista, eikö se välttämättä myöskään huono juttu. Sitten tässä on niin tosi ajankohtaista settiä tässä kirjassa, että tässä on someseurantaa tunnettujen poliitikkojen, myös ehkä vähemmän joidenkin tunnettujen poliitikkojen tekemisiä niin kuin harjataan Timo Soinia lainatakseni, ja sitten Sieltä sitten ilmeisesti Iltapäivälehdet tarttu tähän oikeastaan aika yksityiskohtaiseen pieneen mainintaan tästä Sanna Marinin, entisen pääministerin ja entisen tasavallan presidentin Sauli Niinisten kirjeistä väleistä, että se oli niin semmoinen paljastus, ja totta, totta kai oli siitä jo puhuttu aikaisemmin mun mielestä mediassa, että heidän välit parhaat, niin tässä me vaan avattiin tämän anekdootin kautta, että mikä se alkuperäinen tarina oli, niin mä luulen, että se jotenkin herätti sitten niin tämmöisen niin Iltapäivälehdistön huomion, mutta sitten toki tämä kirja olisi varmaan noterattu Muutenkin, sen takia, että tätä on hyvin ajankohtainen aihe ylipäätään, kertoa siitä, miten niin politiikka, politiikkaa tehdään enemmän ja enemmän, ja mitä, se, niin kuin, mitä haasteita se asettaa kaikille, kaikille kansalaisille, kaikille, jotka ovat osana tätä yhteiskuntaa. Mikä se, siis? mikä se tarina sitten oli? Se tarina oli tämä. Tota, 2019 äm, Sanna Marin oli liikenneviestinnän ministeri, pääministerin toimi Antti Rinne. Ja, tota, Niinistö, presidentti Niinistö sitten oli lähdössä Yhdysvaltoihin, ja sitten sieltä Yhdysvaltojen tota, puolelta tuli pyyntö tavallaan pitää tämmöinen briefi näihin jäänmurtajiin näihin liittyen, ja tavallaan sitä vastaava ministeri sieltä haluttiin tavallaan, että se olisi niinku se liikenne- ja viestintäministeri, mikä oli Mariin, ja hänet tavallaan niinku viime hetkellä pyydettiin sinne. Niin tässä oli vaan tämmöinen oikeastaan tämmöinen, niinku, mikä se oikea sana nyt olisi, niin että miten nämä asiat hoidetaan protokollan mukaan, mikä sitten ei miellittänyt heitä ja Niinistö on ihminen, tasavallan presidentti, joka ei välttämättä ole tunnettu siitä, että hän tykkää jakaa myöskään sitä hänen tonttiaan ja siinä oli semmoinen skisma ja Marin ei myöskään tykännyt tämmöisestä, varmaan että hänet viime hetkellä otetaan siihen ja mä luulen, että hänellä ei välttämättä ollut sellainen lämmin fiilis siellä tasavallan presidentin kanssa. Eli oikeasti se kuulostaa hyvin niin kuin tälleen arkiselta ja jopa tälleen anekdoottina, että mikä juttu tuossa edes on miksi politiikka sitten on pinnallista? Sä viittasit, että se on tietyllä tavalla aika normaalia ja ehkä ei välttämättä ole edes huono asia. Mitä se tarkoittaa, että politiikka on pinnallista? Niin, jos lähdetään yli niin yliteknisesti puhumaan, että miten se on pinnallisuus, onko se tavallaan vähän niin huomion viemistä sisällöstä johonkin semmoiseen niin kuin ja semmoiseen niin kiinnostavampaan tai viehettävämpään ja usein niin kuin nimenomaan ulkoisiin seikkoihin, sisäisten seikkojen Sijaan, eli vaikka just ulkonäköön, Öm, ja sitä niin tavalla ehkä pinnallisuus ylipäätään. Ja politiikka, joka on, mitä ollaan hyvin nopeasti myös tässä teoksessa käyty läpi, mikä on niin sellainen perus, että mitä on politiikka, sehän on tällainen ikuisuuskysymys, niin vähän vähän katsotaan, että mitä se nyt voi olla, mitä se nyt ymmärretään. Jos se nyt on tällainen niin yhteiskuntaopin lukio, määrittelemästi yhteisten asioiden hoitamista, niin toki se maailma on kompleksi, Monimutkainen paikka, niin se on helposti myös välillä vaikeasti ymmärrettävää se politiikan arki, politiikan kaikki kiemurat. Niin sen takia on ymmärrettävä myös, että politiikasta enemmän viestitään ulospäin, niin on todella hyvä, että sitä popularisoidaan ja sitä tehdään pinnallisin keinoin. Ja tämä mun mielestä pätee, mä olin niin eilen keskustellut joku kanssa siitä, että tämä pätee aina niin kuin demokratioissa, koska demokratiassa täytyy vakuuttaa äänestäjät tai saada ne jollain lailla kiinnostumaan, jotta sut huomioidaan ja sen huomion kautta ehkä äänestetään niin saadaan valtaa ja mandaatti, mutta mä olin sen keskustelun kanssa siinä mielessä eri mieltä, että toisaalta että kyllähän nyt totalitarismissakin ja tällaisissa fasistisissa tai mikä tahansa muoto onkaan, ei-demokratioissa, niin kyllä sielläkin viestitään politiikasta ja tavallaan se on myös pinnallista. Ne viestit on vaan usein erilaisia. Tavallaan, että miten demokratiassa se on semmoista niin kuin Yritetään kohdata sitä kansaa ja yritetään saada jonkinlaista niin hyväksyntää siltä kansalta. Niin kyllähän totalitaristiskin valtiossa niin kuin viestitään koko aika kansalle. Se voi olla niin hyvin erilaista. Se voi olla se viesti, bussilastillinen, mellakkapoliisi poliisi ja pamput kädessä. Mitä sä sanoisit? Sä puhuit tuossa politiikan niin popularisoinnista. Sitten puhutaan samalla usein populismista. Onko nämä niin sama asia? Tosi hyvä kysymys. Mä iloin, että se kysyt, tuota, koska meidän edellenkirjoista oli populismin anatomia tietysti ja siinä me nopeasti puhuttiin siitä, että populismi usein kutsutaan niin kuin, tai se mielletään usein siksi, käsitteeksi, missä poliitikko popularisoi politiikan tekoa arkipäivästä ja sitä jollain lailla tekee sitten semmoista, niin kun, että mäkin olen vaan tavallinen jääpää, mä vaan juon tässä kahvia tai se perus semmoinen halalin kultaisen noutajan pentu ja teen itsestä niin kuin, jollain lailla samastuttavaa. mutta se on politiikan popularisointia, että me ei mennä uudestaan sen populismin käsitteeseen. Täällä on mahtava klippi vuosi siitä, mitä mä tosi nopeasti perustelen, sä meitäkin jaan sitä aika usein, koska te saatte mut tosi hyvin silleen, silleen selittämään, että mitä se populismi on, mut mut politiikan popularisointi on niin paljon tavallaan mun mielestä yksinkertaisempaa ja öö, niinku käsitteen se niinku, kaikki poliitikot tekee sitä ja se on hyvä asia, koska silleen niin puhuttiin saadaan ihmisiä kiinnostumaan. Populismissa ihan nopeasti se se on vielä enemmän semmoista vastakkain ja semmoista määrittelyä, kuka kanssa, kansa, kuka kuuluu meihin ja kuka ei. Ja se on tavallaan, että tota, populismi voi, ollut, voi olla, pinnallista, ja tavallaan populismi voi olla semmoista, että yritetään popularisoida niitä käsitteitä ja ongelmia, mutta sen ei välttämättä tarvitse olla sitä. Eli tavallaan populismi ja pinnallisuus, sehän se kysymyskin tavallaan, tai se että tavallaan politiikan popularisointi ja pinnallisuus, nämä kaikki liittyy toisiinsa, mutta ne ei ole sama asia. Eli popularisointi on vaan oikeasti sitä arkipäiväistämistä. Tämä kuulostaa mulle tosi paljon... Äh, pop-musiikilta. Joo. <laughs> En tiedä, onko Jacob Collier tuttu, mutta Kyllä. Tuota, joo, mä on voittanut monta grammiä, tosi nuori kaveri Briteistä ja joo, aivan aiko. fenomenaalinen muusikko, mutta päättänyt tehdä uh, pop-musiikkia, eli, eli musiikkia, joka on kans suurelle yleisölle räätälöityä. Eli hän voisi tehdä vaikka mitä hänellä on, kaikki mahdolliset tekniset niin kuin, taidot uh, tehdä kompleksenta musiikkia, mitä on olemassa, mutta hän on päättänyt tehdä musiikkia suurelle yleisölle. Joo. Ja avannut sitä pitkästi monissa erilaisissa podcasteissa. Kolina Samir tulee mieleen. Ja hän, hän on sanonut, että tässä, siinä ei mitään vikaa. Ja mm. se ei tee siitä musiikista huonompaa. Mutta se asettaa ne parametrit sille, että millä tavalla sä voit lähestyä asioita. Kuinka se sun paletti pienenee. Yep. Koska kun sä yrität olla enemmän universaali, niin se pinnallisuuden, se pinnallisuus tulee aina lähemmäs ja lähemmäs. Kyllä. Niin kuulostaa tosi samalta, samalta niin kuin ilmiöltä mulle. Joo, tunnen tämän nimenomaan tämän ilmiön, mutta en ole ikinä ajatellut sitä tässä kontekstissa, mutta toisaalta nimenomaan liittyy tähän jollain lailla täysin mielenkiintoista. Ja vielä sanoisin tuosta, että kun puhuttiin tavallaan, että mitä se popularisoinnin pointti on, että se koskee kaikkia poliitikkoja, pinnallisuus varmasti koskee kaikkia poliitikkoja, niin kyllä se on nimenomaan myös semmoisesta, en sanoisi, että eletään klikkiotsikoiden aikaa tai jotain tällaista, mutta niin kuin, että on tavallaan täysin... Äm, tässä ajassa yhä enemmän kaiken teknologian, mikä niinku tavallaan menee kova eteenpäin, niin tässä ajassa tosi paljon taistellaan, niinku, taistellaan kilpaillaan ihmisten ajasta, niinku siis ei pelkästään politiikassa, vaan käytännössä aivan kaikista, että niinku aika on se, mitä meillä on tavallaan kaikilla saman verran ja se, mitä me niinku annetaan ja mitä joku sanoi aika hyvin, että, että tota Netflix taistelee kaikkein eniten ihmisen niinku unen tarvetta. Unen tarpeen kanssa, et muuten niinku, et se on se ainoa taistelu, mitä ne yrittää käydä, koska niillä on niin paljon tarjota. Ja se tot, toki sitten pätee politiikkaan myös. Yksi tosi tärkeä juttu, mitä, mihin poliitikot keskittyy sitten tämmöisessä julkisessa puheessa, on ei niinkään välttämättä asiapuhe, vaan tunteiden herättäminen yleisössä. Se yleisen tunne on tietyllä tavalla tärkeämpi kuin sitten ne fakta tai se uh, tavallaan todellinen tilanne tämä on tosi ymmärrettävää ja mä en pidä tätä, tätäkään välttämättä, tää on niin kuin neutraali mm. ilmiö. Joo, se mut vaan miten, on niin. niin. mutta miten sitten, onks, onks, ollaanko me nähty tällaisessa niin kuin tunneviestinnässä jotain muutoksia ajan kanssa? Mä luulen, että to, toi, menee ihan just tuota kirjan alkuunkin kertoo jotenkin, että tervetuloa tunteiden aikakaudelle tavallaan, että ihminen on aina tuntenut ja nimenomaan se, hirveän, se vaan on, miten se on, että ei ole mitään pahaa. sehan ihminen hän on, reagoi tunteella ennen kuin järjellä, että jotenkin sydän ennen aivoja. Ja se, mitä, niin kuin, mikä siinä on ehkä uutta, niin kuin tavallaan ihan vaan rautalangasta väännettynä, on vaan se, että nyt jotenkin ne reagointimahdollisuudet on niin paljon nopeampia. Siis ihan yksinkertaisesti vaan, koska meidän niin kuin heti poliitikko voi ottaa Näkee vaikka viestin, saa suoraa palautetta toiselta kansanedustajalta ollessaan jo kotona, sen sijaan että se olisi ennen vaan lukenut lehdestä sen tiettynä kellon aikana, kun painettiin se lehti tai radiosta tai TVstä kuuluu tai siellä salissa, niin nyt se pystyy heti takaisin reagoimaan siihen ja totta kai siinä sitten usein tunne vie voiton, mikä on hirveän inhimillistä nimenomaan. Eikä siinäkään itsessään ole mitään pahaa. Mä luulen kyllä, että totta kai tunteet on aina ollut ihmisten välissä vuorovaikutuksessa, jos mennään palataan tähän, mitä on politiikka. Ja mä vähän niin kuin ehkä sekotin tuossa jo pinnallisuus, popularisointi, populismi setissä, niin, tätä yhtä käsitettä en avannut siinä, kun mä selitin sen jotenkin ehkä vähän epätarkasti, mutta tavallaan niin viestintä on politiikkaa, tai miten Matsolen ja Schultz sanoo ennen milleniumia, että, että politiikkaa ei ole ilman viestintää, niin ainahan silloin on vedottu tunteisiin, ainahan niin kuin suositut ja menestyneet poliitikot, niin kuin jollain lailla ikoniseen asemaan nousseet, varmaan myös vihatut, mutta myös semmoiset niin maailman historian pahimmat hirviöt, niin on jollain lailla pystynyt vetoamaan hyvin vahvasti tunteisiin ja herättämään tunnereaktioita. No, jos mietitään sitten tämmöistä popularisointia, niin se mitä sä puhut tässä on, että yhä enemmän tehdään somesisältöä. ja se usein myöskään ei välttämättä ole suoraan siihen politiikkaan liittyvää, vaan se on niin enemmän arkipäivää meitä, jos vaikka Aleksandr Stubin TikTokia ja se, että onko se niin kevu ranuilla vai mikä hamppari, tämän tyyppisiä, niin onko se sitten niin kuin, onko tolla tavalla ääniä saaminen jotenkin huonompi, onko se jotenkin moraalisesti tuomittavaa, pitäisikö poliitikkojen puhua enemmän vaista asiaa, koska jos vaikka miettii, että tuleeko joku joku rapper julkis, jos sulla on tarpeeksi seuraajia ja tarpeeksi ns. klauttia, niin sä voit saada sen riittävän vaikka 10-20 000 ääntä ja päästä eduskuntaan. Jep, niin. No mähän on politiikan tutkija, enkä pappi, tuomari tai moraalifilosofi. Eli tota, täysin relevantti kysymys ja just sellainen tavalla niin se isoin kysymys ehkä tässä kaikessa. Mun mielestä siinä ei ole mitään niin kuin, tuomittavaa tai moraalisti väärin. Sekin asia, mikä on, niin sekin on enemmänkin semmoinen, niin että tämä on nyt mahdollista ja ihmiset toimivat näin. Meidän pitää nimenomaan ehkä tunnistaa se, mitä tapahtuu ja luoda omat mielipiteemme siitä. ja Tämän kaiken sisällä voi olla moraalittomia ja moraalisia tota, tapoja toimia. Jos mietitään niin kuin, tätä presidentin presidentti Stubin TikTokia. Sitäkin tässä on käyty läpi, koska Stubban monella lailla mielenkiintoinen hahmo tosi monesta syystä. Se on sen takia mielenkiintoinen, että se on tavallaan niinku semmoinen asiantuntijasta politiikan huipulle noussut. Hänellä on siellä ylä- ja alamäkiä tavallaan se pääministeriö, mikä oli tavallaan se vallan huipun niinku korkein niin näytti, että se oli että sieltä hän ei enää nousi. Hän tavallaan lähti kuitenkin häntä koipien välissä pois, mutta nyt hän on tasavallan presidentti. Hän on alun perin noussut semmoista EU- asiantuntijasta, tutkija, roolista, politiikkaan, mikä on mielenkiintoista, kun nyt mun mielestä meillä oli muitakin tällaisia asiantuntijaehdokkaita, meillä on nyt eurovaaleissa tämmöisiä, mutta tavallaan niin kuin Stub on siinäkin mielessä menestystarina, että hän on vienyt sen, niin kuin sen ihan maaliin asti sen noussut siitä. Hän oli pioneeri tavallaan käyttämään Twitteriä aikoinaan, hän käytti blogeja jo silloin meppi aikoinaan, ja sitten hän mun mielestä, hänen vahvuutensa, ja tämä ei ole niin mikään, tämä on niin asioiden toteamista eikä mikään niin hyvä tai huono, mutta hänen vahvuutensa näissä pressavaaleissa oli myös se, että hän otti TikTokin käyttöön mun mielestä semmoisella, mä, mä en pääse kampanjatiimin sisään tietenkään, mä en tiedä mitä siellä on kelattu siitä, mutta siellä otettiin pieni riski, että siellä leikiteltiin siellä TikTokissa erilailla, että hän tajus. Itse mielestäni varmasti, mä uskaltaisin väittää, että Stubi itse tiesi, että kuka minä olen tämmöisen niin digitaalisena poliitikkona ja kuinka pitkälle mä voin viedä tämän tällä sosiaalisen media-applikaatiolla. Eli jos voitaisiin puhua tälle vähän kevyemmin, että hän voi jopa vähän ehkä perseili siellä TikTokissa, niin hän ei missään tapauksessa tehnyt tätä Facebookissa tai Instagramissa. Ja toki sitten taas, ettei puhuta vaan somesta, vaan koko hybridist mediasysteemistä. Stubbi ja hänen tiiminsä ymmärsi niinku medialogiikkaa. Toki muitakin, muitakin, ehdokkaita oli, jotka ymmärsivät tämän täysin. Myös Pekka Haaviston kampanjat ymmärsivät tämän täysin. Mutta Stubbin silleen, tavallaan se kun se menee siihen henkilöön, niin siellä TikTokissa hän uskalsi niin kuin mennä semmoiseen suuntaan, missä tavallaan niin kuin ei pelätty turhaan sitä, että se viesti on pinnallinen. Eli kyllä hän vastasi siellä semmoisiin kysymyksiin, jotka oli just tämmöisiä niin laskeaspulla tota hillolla vai mantelimassalla, ja se oli aina se vakio, come on, oot sä tietenkin X tai Y. Mm. Ja sitten siellä oli kaikki tämä tällainen niin kuin arsenaali käytössä, ja sitten toisaalta tv hän oli ihan se sama stub, mikä me tunnetaan. Ja tässä herää taas, kun puhuttiin niin moraalis, mikä menee filosofi, että kumpi on oikea, molemmat on oikeita ja ei ole mitään. Digitaalinen maailma on ihan samalla lailla oikeassa, että pitää varoa tällaista niin kuin meikäläinen tässä parin vuoden päästä setämieskategoriassa, että mä enkä puhua nuorille, että hei, so, se so, se siellä somessa on vaan ne ja katsokaa, mitä oikeassa maailmassa tapahtuu. Että on tosi tämmöinen virhe, minkä moni tutkija ja kommentaattori voi tehdä, että se on, se on niin kuin filosofisessa mielessä Molemmat puolet tai kaikki nuo puolet sit on totta, aivan samalla tavalla kuin tämä digitaalinen media ja se vanha printti, legacy media on totta, että se kaikki elää ja siellä on monet kasvot, kuten tavallaan niin kuin yksityisellä ihmiselläkin on monet kasvot eri konteksteissa. Ehkä menee nyt vähän liian laukalle, mutta että Stub mun mielestä ja moni nyt, joka menestyy, niin on ymmärtänyt tämän. Ja sanoisin, alleviivasin myös, että toiselle kierrokselle päässeet ehdokkaat niin mun mielestä kaikkien parhaiten. Joo, tosi, tosi mielenkiintoinen tota, juttu, jossa myöskin on helppo väärinkäsityksen paikka. Tuossa kirjassa on just toi pinnallisuussohdan käyttäminen, koska yleensä me ymmärretään pinnallisuus ä, aitouden niin kuin vastakohtana. Kun taas sitten, jos, tai mä, mä yhdyn tuohon sun analyysiin vaikkapa Stubbin niin toiminnasta TikTokissa, sitten tuolla siis paneeleissa ä, ja niin kuin tenteissä. Ja sitten muissa someissa. Niin nämä voi kaikki olla... Se, että sä huomioit sen sun yleisön, ei tarkoita, että sä oot jotenkin epäaito. Joo, nimenomaan. Et pinnallisuus enemmänkin tarkoittaa sitä, että sä ymmärrät sen yleisön ja sä kerrot sen viestin semmoisella tavalla, Juuri joka niin. puree siihen. Ja silloin se ei ole se kaikista ytimeen menevä pelkkä pihvi, vaan siellä on se tunneviesti, koska se tunneviesti on tärkeämpi juuri kuin se näin. Muu, muu, viesti. Saanko mä niinku kiinnittää? Ei, sitä? Kun mun mielestä se on juuri noin ja on, se, on, si, on siisti tavalla, että mun silitys jollain tavalla kävi järkeen, kun se on siellä rivien välissä ja mm ja rivien niin kun, äh, ihan niin kun, tavallaan niin kun tärkeimpänä pihvinä, kun tuon selittää, niin se voi kuulostaa helposti sellaiselta niin moraalisoivalta, se koko pointti, että me ollaan kaikki tavallaan, niin jos on tällainen käsite kuin pinnan vankeus, mikä nyt on tietysti nyt myös kirjan nimitä vähän niin kuin houkuttelevaksi tehty, niin me ollaan kaikki sen pinnan vankeja, mutta onko sekään itsessään niin negatiivinen termi, vaan nimenomaan semmoinen, että mi mi mistä tässä on kyse, ja se, että Tota, joku osaa käyttää tätä pinnallisuutta hyväksi, niin ei sekään ole millään lailla negatiivista itsessään, vaan se on se kokonaiskuva, jos kaikki poliitikot jollain lailla lähtee tarkastelemaan juuri sitä, mitä menestynyt poliittinen vaalikampanja, mit, mitä oli nimenomaan nämä kaksi, sanotaan nyt ne, jotka pääsee toiselle kirkille, niin on tehnyt jotain oikein, niin siellä, mole, siellä oli molemmille todella taitavaa jengiä, jotka nimenomaan käytti sitä ehdokkaan mun mielestä niin kuin Vahvuuksia hyvin niissä kampanjoissa myös just siellä somen puolella ja miten se toimii siellä perinteisen median kautta, taas digitaalisessa mediassa siellä hybridimediasysteemin kierteessä. Mutta sitten jos on poliitikkoja tai poliitikoksi haluavia ihmisiä, jotka eivät tavallaan niinku ymmärrä oikeasti sitä, ne ei tavallaan just tajua sitä, että sillä sisällöllä on jonkinlainen syvyys siinä pinnallisuudessaankin ja ne luulee, että A no, tämä tyyppi menestyy, koska se heitti jotain niin kuin Messi vai Ronaldo läppää siellä, missä päästään niin kuin, vaikkapa Mika Aaltolaan, joka nimenomaan vastasi tuohon kysymykseen, myös Messi tai Ronaldo, mutta mä en mene siihen enempää nyt, ellei sitten haluta mennä siihen, mutta hän hän taas ei onnistunut tässä ollenkaan, ja hän kuitenkin käytti pinnallisesti juuri samaa taktiikkaa kuin Stub. Mm. Uh, jep, ja kuuntelijat voi niin kuin, lähestyä tätä myöskin siitä kulmasta, koska me, me ei olla usein itse siinä tilanteessa, että meidän ö, pitäisi olla noin hyviä räätälöimään meidän omaa käytöstä sitä yleisöä varten. Mutta mieti esimerkiksi vaikkapa Hartwall areena jos se olisi auki, niin täynnä ihmisiä ja sun pitäisi pitää puhe, joka <tuh> resonoisi mahdollisimman ison osan kanssa. Niin sun pitäisi tosiaan, sun pitäisi tehdä se, se yleisö mielessä. ja kuitenkin vaikka sä esittelisit siinä sun omia ajatuksia, niin olisiko se sun esiintyminen jotenkin epäaito? En, en usko. Mm, niin. Mutta se olisi pinnallinen. Yep. Niin. se mitä Jimmy Carr, tällainen koomikko, koomikko sanoo oman, oman niin stand up settiinsä rakentamisesta, on se, että niin kuin se yleisö, ne yleisöt on erittäin älykäs ja yle yleisö on nero, koska sä voit mennä antamaan niille, sanoa niille jotain ja ne kertoo sulle heti, että oliko toi hyvä vitsi vai ei. Mm. sä voit vaikka sun kolmen kaverin kanssa jossain huoneessa kirjoittaa niitä, kirjoittaa niitä vitsejä. Samalla tavalla sä voit siellä kampanjatoimistolla kirjoittaa jotain kampanjaviestejä ja miettiä, että tää on nyt helvetin hyvä ja tässä nämä sanottu oikeassa järjestyksessä ja tää asia puree tonne ja toi ottaa huomioon tämän ryhmän. Yep. Mutta siis sä menet sanoa sen ja siellä on vaikka kymmenen tykkäystä Instagramissa tai kymmenen kertaa TikTokissa, niin se ei ollut hyvä viesti, Joo, se, se ei purro. Niin että se tavallaan, ö, viimeinen kerta, kun mainitsin se on niin oma mutta hänen viitsen, että hänen tämä viitsi kyllä kansa tietää, mutta tavallaan eihän se yleisö ole väärässä. Se mm. nimenomaan, mä oon samaa mieltä. Äänestä, puhu... että niin, ei ole että se puree, mikä puree, sitä voi ylimiettiä, mutta siellä, siellä voidaan niinku tehdä virheitä tossa. Ja sitten kun puhut myös jo musiikista, tavallaan mä tykkään, että puhutaan tämänkin kirjan tiimalta, on tosi siistiä, tästä käsitteestä tai ajatuksesta voi ylipäätään puhua vielä vähän pidemmällä, vaikka elokuvateollisuus, Steve McQueen, joka on tehnyt tosi mielenkiintoisia elokuvia Michael Fassbenderin kanssa, niin he puhuu jonkun, tota, olisiko se elokuva Shame, minkä ne teki 2011, on tehnyt useita menestyksekkäitä elokuvia yhdessä. Ja tota, Shame kertoi siis äh, seksiaddiktiosta, ja se oli tosiaan aika raaka, raadollinen kuvaus mitä se näytettiin, niin siinä just jotkut tuottajat sitten jossain vaiheessa oli vähän huolissaan, että ymmärtääkö yleisö, ymmärtääkö yleisö Steve McQueen silleen, sellaisessa haastattelussa myöhemmin kertoi, että häntä ärsytti, miten niin tuottajat puhui silleen, jotenkin aliarvioi sitä yleisöä, jotenkin, että ikään kuin jengi olisi niin tyhmää, niin mun mielestä tässä on paljon tätä samaa, jotenkin, että paljon aliarvioidaan, ja nämä, tämä niin, kuin niin klisee sanoa, että ei kansalle yhtä massaa, me olemme eri ikäisiä tälleen, mutta mä hirveän paljon näen tätä, ja nimenomaan niin kuin Tuossa puhuttiin, kun keiteltiin, niin kuuntelin tuota Ylen uutis mihin mua haastateltiin ja siinä sitten haastattelija journalisti oli ö, soittanut tota, tälle, tälle Vasemmistoliiton ö, kansanedustajalle joka on tässä meidän someseurannassakin. Nyt, Mia Koskela. Mia Koskela, kiitos. Joka on tässä meidän someseurannassa. Ja tota, Mia Koskela sitten sanoo, vastaa siihen kysymykseen sillä lailla, että hän, hän sanoo, että no eihän ihmisiä oikeasti kiinnostaisi. Että ensinnäkin mä en voi kertoa sieltä lakivaliokunnasta kaikkea, sen mä ymmärrän. Tämä on niin tällainen juttu. Mutta sitten se sanoo samalla, että eihän ihmisiä oikeasti edes kiinnostaisi se, että mitä me siellä puhutaan. Tai että mitä se lakia se valiokunnassa tehdään. Mun oli niin kuin, mulle tuli heti toimia, että on käsittämätön niin kuin miscalculation. Miten sä voit sanoa että no, Et sä vois sanoa edes noin toisten puolesta. Ei me tiedä, mikä, mikä kiinnostaa ja mikä ei. Et se on semmoista aika outo niin kuin vastine. Kyllä, ja se on ehkä tietty, toivot omalta osaltaan olla sitä – koska samalla tavalla kuin se yleisö tietää, niin se yleisö myöskin kouluttaa sitä sisälle luojaa. Just Meidän näin. yleisö on kouluttanut meitä siihen, että jos me puhutaan jatko- tai talvisodasta, niin se on, hyvä. se on hyvä ja tälleen. Mutta ehkä Minja Koskela on kokenut tämmöisen feedback loopin omalta yleisöltä, että kun hän yrittää puhua po politiikasta, niin tulee vähemmän tykkäyksiä. Ja sitten kun hän puhuu jostain arkipäiväisemmästä koiran ulkoiluttamisesta tämmöisestä, niin sitten saakin enemmän tykkäyksiä. Niin, se Kysymys, se ongelma voi olla monessa kohdassa osaako hän puhua politiikasta oikealla tavalla esimerkiksi. Mäkin tämäkin niinku voi olla hänen oma niinku subjektiivinen kokemus siitä, että miten se on, miten se puhuminen siellä on menestynyt. Niin, ja moni olin, olin yllättynyt tässä vaan sen takia, että koska kyllähän hänellä toki siinä hyvin niin kuin, ö, tiivistyssä someseurassa, mitä tässä kirjassa nyt on, koska ei ole mitenkään hirveän niin kuin, suuri teos niin kuin, sivumääräisesti myöskään, niin kyllähän me siinä sanotaan, että hän, hänellä on niin kuin siellä Instagramissa sellaisia niin kuin, kuvia, jotka enemmän näyttää joltain emo-levyn bändikuvalta, että hän niin kuin, katsoo sormia tai... tai tota, tai tota, katsoo kaukaisuuteen, en usko, että kuppilassa ja vaarit on dramaattiset, mutta niissä kuvateksteissä saattaa kyllä olla niin asiallista ja substanssipohjaista poliittista analyysiä, ei se sillä lailla niin kuin, mene metsään, mutta kuitenkin tuo tuommoinen, niin että mistä tuo kertoo, on tosi kiinnostavaa, mitä sä sanoit, että ehkä hän on vain niin omien kokemuksensa mukaan kokee, että jos menee liikaa tuommoiseen substanssiin, niin jengi ei kiinnostu, mutta kuka tietää. Se on varmaan varmaa kaikista pelottavinta se, niin. että jos varsinkin, no ihan kenellä tahansa ensimmäisen kauden tai kenellä tahansa kansanedustajalla, jolla se niin kuin on että ns. uuden ajan kansanedustajia, johon kuuluu Joakimit ja Miko Bäribumit ja Sebastian Tynkkyset ja Minja Koskelat ja muut, jotka on pitkälti sen sijaan, että ne olisi tehnyt pitkän uran puoluekoneistossa ja sitten saanut kerännyt vaalibudjetin ja mennyt vaaleihin sillä, niin iso osa sit niiden menestyksestä on se somepresenssi. Kyllä just niin näin. Silloin, samalla tavalla, kun me katsotaan meidän analytiikkaa, me nähdään, että kuinka monta näyttökertaa tässä kuukaudessa, mm. kuinka monta näyttökertaa oli viime kuukaudessa. Ja sitten siellä on prosentti, se on joku sellainen vihreä prosentti, että 10 prosentin nousu, tai punainen prosentti, että 50 prosentin lasku. Joo. Niin toi, toi toi tarkoittaa sitä, että sulla on nyt tämän verran pienempi mahdollisuus tulla valituksi ensi kerralla. Joo, niinpä. Ja sitten siinä varmaan iskee sellainen raadollinen, raju todellisuus, että tavallaan haluaa pitää siitä kiinni, mikä on hyvin inhimillistä myös ja hmm. sitten sit, sit, se vaan menee. Niin. Mun mielestä mielenkiintoista on myös ajatella muutama nosto sieltä näitä enemmänkin, että myös poliitikkoja, jotka nimenomaan olisi varmasti suosittuja ilman sitä somea myös, mutta he ovat siellä somessa, mikä niin yksi sellainen vähemmän vakava teesi, että siellä somessa melkein kaikki Ben Zyskovitsi tai Teemu keskisarja, keskisarja huolimatta, niin, ei, ei niin kuin, melkein kaikki ovat siellä. Mutta siellä on jengi niin kuin, Nostan edelleen vaikka Li Anderson, Riikka Purra, Päivi Räsänen, jotka ovat siellä politiikan tavallaan niin eturivissä, hyvin erilaiset kolme hahmoa, kuitenkin mainitsin kolme naista, mutta hy hyviä esimerkkejä mielestäni eri ikäisiä myös. Ja heillä on niin varmasti vankka suosio sen heidän oman substanssinsa takia. Ja juuri sen takia he eivät välttämättä oikeastaan sen someenkaan tee mitään sinne kovin provokatiivista tai tällä lailla niin kuin hirveän pinnallista tai kiinnostavaa, vaan se on oikeastaan aika semmoinen niin kuin geneerinen poliitikon päiväkirja kaikilla näillä ihmisillä. Päivässä sellainen se oma klikki, mikä varmaan vuosikymmenestä toiseen häntä kannattanut Riikka Puurala niin kuin selkeä, hän on tietysti myös puolen puheenjohtaja, sanonko Li Andersson vielä hetken, mutta mä en niin kuin usko, että jos kaikki nämä kolme jättäytyisi pois kaikista sosiaalisen median applikaatiosta, tuota jopa nyt Lee Anderson on hakemassa Euroopan parlamentti, hän silti varmaan tulisi saamaan hyvän äänimäärän. Eli tämä kertoo siitä, että siellä on ole pakko tavallaan olla, että sillä substanssilla on vielä väliä. Eikä tämä niin välttämättä kerro mitään suurempaa totuutta tähän aikaisempaan, mutta on paljon totuuksia poliitikkojen somekäytöstä ja suosista samaan aikaan. Ja mun mielestä se on ainakin hyvä niin kuin tavallaan pitää mielessä. Toi on ihan totta. Jatketaan tuosta heti puoleen lisää. Tässä välissä haluaisimme pienen lahjan antaa sinulle. Mm. Jannik, sä oot kiltisti lauantai-aamuna aamutuimaan tullut tänne. Yllätit meidät tulemalla mm. puoli tuntia aikaisin. Se nyt kaikille vieraille tiedoksi, että me ollaan siitä vihaisia. Äh, mä voisin ojentaa sulle pienen lahjan ja Arne kertoa siitä enemmän. Joo, ja tota, emme ole vielä me ollaan kiitollisia jokaisesta sekuntista, kun niin haluan sun seurassa. Ja siitä annetaan, vähän lahjataan sua. Wow. Se on tota, havukello. Havu on oululainen perheyritys ja rakentavat puisia kello, on Suomessa suunniteltuja. Se on havu aava. tässä on kahden vuoden warranty myös. Kyllä, kyllä. Jos sulla tulee mitään vikaa, niin voit sen heille lähettää ja saat Kiitos paljon. Mä tosiaan pahoilla niin että mä tulin koputtelemaan ovia ja aikaisemmin. Mä olisin ihan hyvin voinut ottaa tässä RL kahvilla myös. mä otin ensimmäisen, mä ensimmäisen kupin kahvia ja sit sä viestiä, että hei mä oon nyt tässä. Tämä on mun mielestä erityisen hieno. Se on korkea se Kello-taulu, Hihna. Kellotaulu. Ai kellotaulu itse joo. ja joo havut löytyy myös myös puisia rusetta ja puisia korvakoruja ja koodilla hk15 saa 15% alennuksen kaikista havun tuotteista kiitos paljon tota tätä kameralle vielä ei, se on. Tämä, tämän kohdan leikata pois tämmöinen ihan miten vaan ei uh, kiitos, kiitos. Jonne, kun tulit se on kiitos. ihan sappi tässä kiitos paljon arvostan Tuosta mitä sä olet sanomassa, ää, kuinka iso virhe se sun nähdäksesi, jos sä nyt asettuisi jonkun politiikan, politiikan kampanjatiimiin eurovaaleissa, kuinka iso virhe se sun mielestä on, jos lähtee aliarvioimaan sitä yleisöä, ajattelee, että tavallaan pitää tehdä niin kuin mahdollisimman kärkästä, pitää antaa selviä suoria pointteja, ei voi niin kuin mennä siihen politiikan vihviin. Mun mielestä tässä on tavallaan kaksi asiaa. Joo. Ensinnäkin yleisen aliarvio on mun mielestä pahin virhe, minkä sä voit tehdä. Niin kuin kaikessa, niin kuin puhuttiin musiikissa, leffoissa, varmaan niin kirjoissa, tietokirjallisuudessa, kaikessa, mitä sä teet, mun ylipäätään, missä sä tarvit jonkinlaista menestyäksesi tai saavuttaaksesi jonkinlaisia tavoitteita, jotka jollain lailla mahdollistavat sen, mitä tahansa teetkään jatkon, niin mun mielestä, että sä aliarvioit sen yleisön, oli se sitten nimenomaan fanilauma tai, tai kansa, jolta sä tarvitset ääniä, niin se on niinku se pahin mahdollinen moka. Ja siitä päästään sitten siihen, että ei, jälleen kerran, kun ei ole mitään täl tällaisen ensimmäinen kysymys, että miksi tämä nousi pinnalle, tai kirja, ää, miksi Il ilta laittaa sen etusivulle, niin tota, tästä helposti saisi sellaisen kuvan, että me sanotaan jotenkin, että kärkkäät tai jotenkin tällaiset trendikkäät ja kuumat heitot, nasevat kommentit tai iskulauset olisi huonoja juttuja, kun ei se välttämättä ole ollenkaan niin. Mutta sitten sitten kun se menee vähän semmoiseksi niin kuin setämieskategoriassa, että no mennään mekin sinne someen ja sanotaan pari juttua silleen suoraan ja ärsytetään vähän ja sohastaa muurahaispehään, niin saadaan paljon huomiota, mutta toi on niin kuin niin passee, että et sä tolla lailla enää erotu joukosta ollenkaan. Eli ei se ole mikään virhe tehdä kärkkäitä juttuja, mutta en mä oikein usko, että mikään toimiva kampanja pitkällä aikavälillä, nyt oikeasti pitkällä aikavälillä, tulee toimimaan, jos se niin pelkästään perustuu semmoisiin provoktiivisiin tai huomiota herättäviin lausuntoihin, koska sitten taas mikä on se tavoite, tällä lailla voi kerran nousta jonnekin, voi saada kuin mandaatin, mutta sitten ennemmin tai myöhemmin myös, että jos ei minkäänlaista substanssia tai edes sitä, voi olla yhden asian poliitikko, totta kai, mutta jos ei, jos ei sit sitäkään kykene perustelemaan muille kuin semmoisilla niin trollailuilla, niin se jossain vaiheessa saattaa tulla ja purasta siellä takapuolesta. Jep, niin kuin aikaisemmin sanoin, että politiikka on yhteistä asioiden hoitamista, ja sitten vaalit ja tämmöinen poli, poli, poliittinen niin PR-työ on sitten tätä keskustelemista yleisön kanssa ja positioimista itse asiassa johonkin siellä kentällä. Ja näiden molempien, ollaksesi onnistunut poliitikko, niin molempien <laughs> Joo. pitää olla kunnossa. Juuri näin. Ja myöskin noista nasevista niin kuin napsautuksista, niin niillä on niin kuin liian huono PR mun mielestä, Munkin koska mielestä. Ne, kertoo, ne kertoo jostain, ne kertoo nopeasta kyvystä ajatella, ne kertoo siitä, että sulla on myöskin usein kyky vaikka suhtautua huumorilla asioihin ja huumorilla sä niin voit paljastaa jotain, vaikka kaikki me ajatellaan, että olipa tämä ihminen on puhunut typeriä kymmenen minuuttia, on ollut täysin sisällötön, voinko mä kahdessa sekunnissa murtaa sen koko Jep. Niin kun, kymmenen minuutin esityksen? Jep. Ja tällaisia tilanteita on, kaikki muistaa sellaisia, yep. ja se on tosi hienoa. Niin mun mielestä niitä niit pidetään, niinku, niitä ei arvosteta niin paljon Suomessa etenkään kuin niitä niinku pitäisi. Joo, mä oon samaa mieltä. Se, se, se minkä takia se on niin sellainen negatiivinen juttu, että jos joku sellainen heimo huima kampanja, joka niin yrittää lähteä, että nyt lähdetään tekemään somea ja kelaa, niinku yrittää liikaa semmoista niin kuin yrittää liikaa semmoisia one-linereita, niin se ei välttämättä, siihen tarvii myös mun mielestä vähän semmoista autenttisuutta ja nimenomaan mitä puhuttiin, että poliitikko myös tuntee itseään vähän, että mikä toimii minulle. Ja, ja sitä kautta, että se, ne one linerit ja tämmöiset niin nasevat heitot voi olla Tosi hyviä ja tosi toimivia. Ja ne voi nimenomaan jäädä sille, niin poliittisen viestinnän historialle ja poliittisen historian tosi onnistuneina. Ja sitten siinä niin jälkeenpäin tavallaan se on niin se keihään kärki, ja sen jälkeen voi tulla sitä substanssia enemmänkin. Mutta ei senkään, eihän nyt oikeasti hyvä tai, hyvä tai huono asia, niin ei politiikassa välttämättä tarvitse edes menestykseen olla mikään niin suuri ajattelija, vaan pitää niin olla vain joku selkeä viesti. Ja se viesti, mun mielestä, sen voi viedä perille tällä lailla. Niin, mulla, muistan, muistan, ikuisesti sen, mikä se on, Timo Soini, jossain, jossain paneelissa sanotaan, että joku, joku kommentoi, että kuuntelut minua, me, minulla on kuitenkin ministeritausta, ja Timo Soini sanoi, että niin sinulla se on takana ja minulla on edessä. <lopitikko> Mutta tuon tyyppiset. Miten se sitten, te olette tehneet tässä kirjassa myös somaseurantaa eri poliitikoista, miten sä esimerkiksi analysoisit sitten Sebastian Tynkkysen tätä sisältöstrategiaa tai politiikan strategiaa, onko Minkälainen sekoitus se on sitten tämmöistä politiikan popularisointia, sitä kovaa politiikkaa ja pinnallista populismia? En, en, en on varmaan nämä, mistä kolmio koostukaa. Joo, ei, mutta se tavallaan ei välttämättä on niin oleellista, mistä kolmio koostuu tässä. Hyvä kysymys. Ö, siltana vielä, no Timo Sooni nyt neljännen kerran mainitaan, mutta se tuli tuossa äsken teidän päästä, niin otan kopin, ja koska mulla oli mahdollisuus Vaihtaa pari sanaa eilen Timo Soinin kanssa, siis sattumalta oltiin samassa studiossa. Heitti, Oliko ensimmäinen siis... kerta, kun tapaatte sen viime? Oli joo, joo, joo. joo. <coughs> hän oli vähän semmoinen heitti femmat-meininki. Miten mies, tyyppinen. Ja tota siis hän tuli just ohjelmasta pois ja mä odotin pääsy sisään, niin siinä sitten heitti olla. Niin kuitenkin puhuttiin just tästä ja puhuttiin juuri tästä, että on poliitikkoja, jotka sitten kuitenkin ähm, eivät välttämättä olisi edes puolet niin menestyksekkäätä ilman sitä somea, niin Timo Soini sanoi, että vaikka tämä oli meidän välinen keskustelu, mutta se ei nyt välttämättä mikään tota, salaisuus, että välttämättä Tynkkösen kanssa on tullut niin semmoinen eye-to-eye Timo ja Sebu, niin se sanoi ihan suoraan, että et, et Sebastian Tynkkönen ilman somea ei olisi mitään. Se on tietysti kovasti sanottu, mutta kyllä mä ymmärrän, mitä hän siinä tarkoittaa sen, että Sebastian Tynkkösen varmasti on kova, kova tota, kannattajakunta, Öö, joka olisi hänelle lojaali myös, jos hän niin kuin poistuisi täältä niin kuin digitaalisilta markkinoilta. Mutta kyllähän hän on myös siellä niin taitava ja onnistunut tavallaan. Eikä tämä ole mikään sellainen, että pidänkö mä siitä, vaan onko se hyvä maun mukaista, Mutta se mitä hän sillä yrittää tehdä, eli tavoitella ihmisiä ja saada muita ihmisiä puhumaan siitä, niin tota, kyllähän hän sillä lailla niin on taitava, että jos on niin huomion, huomion hakemista ja huomion saamista. Hänellä kuitenkin on aina ollut tota, tällaista hyvin tunteita herättävää. Se, mikä mun mielestä siinä on onnistunut, on myös se, että, että samalla kun jotkut todellakin tykkää hänen some-sisällöstä varmaan sitä, mitä hän sanoo, niin hän myös on jollain lailla kiehtova semmoisella, jota ärsyttää se tosi paljon. Että siinä on jotain semmoista hauskaa ja viihdyttävää. Siinä on vähän semmoinen Trump-meininki. Ei millään lailla muuten vertaan, hän myös hyvin erilaisia, mutta siinä on vähän semmoista, että Trump on jollain lailla viihdyttävä, vaikka hän olisi kuinka Jongling varmasti... Vastusten mielestä niin vastenmielinen jopa, tämmöisiä sanoja voidaan käyttää. Hänessä on jotain niin kieltämättä hauskaa. No. Mä sanoin, että Tynkkynen omasta mielestäni, niin tämä on vaan mun mielipide, mikä on hauskaa, mun mielestä ei ole millään, millään, lailla niin hauska tai viihdyttävä kuin Trump, mutta hänellä on semmoinen viihdyttävä elementti jotenkin, koska se myös tekee hyvin erilaista sisältöä siellä. Tynkkynen, ähm, huutakaa time jos mä menen tähän liikaa, mutta Tynkkynen on tosi kiinnostaa, että sehän mä yritin aika paljonkin tutkia, vaikka hyvin pienen tilaa laitettu se analyysi hänestä tuossa kirjassa, niin Hänellä kuitenkin on omien sen mukaan melkein oliko se 400 000 seuraajaa eri someissa yhteensä. Hän käyttää niitä onnistuneista. Hän on Instagramin puolella vähän semmoista, että tota, eduskunnasta palattu koti ja tehdään omiin pihviä ja jauhe, lihasta, tällaista kamaa. Mutta sitten siellä TikTokissa se on aina ollut semmoista niinku sitä omaa narratiivia, että köyhä oululaispoika, murretta korostetaan, semmoinen lakanalle spreimaalilla laittaa vaalijulistetta ja tämmöistä. Et siinä on hän lisää semmoista musiikkia, että se on melkein jopa semmoista niinku parodi, parodia meininkiä omasta itsestään tavallaan, että se on aika semmoista niin kuin South Park-kamaa jopa, että se laittaa semmoisen surumielisen, melankolisen biisin sinne taustalla, mutta näyttökertoja on, se vakuuttaa varmasti joitain. Sitten yksi tämmöinen video, minkä hän teki tämä ennen, ennen tota, tätä nykyistä kautta, oli tämä Eka kerta salis, vika kerta salis, jonka tunnette varmaan. Mm -hmm. Tätä on jakanut ruunun, siinä on se klippi, kun hän kävelee ensimmäistä kertaa sinne saliin. Tällainen niin kuin eikä siis mikään dissi, vaan niin tavallaan sen viesti, mikä haluaa tämmöinen maalaispoika, yksinkertainen poika suuressa Helsingissä parlamentissa tuota, edustuksellisen demokratian kehdossa, puku päällä kiltisti kävelee sisään, kertoo tunteita, sitten ruutun alapuolella se, kun hän kävelee sieltä hyvin erilaisen näköinen sen neljän vuoden jälkeen parta, se hänen tätä nyt ikoninen metsuri päällä, ja hän kävelee sieltä kertoo, mitä hän olisi ikinä voinut kuvitellakaan sitä taas, että hän sinne pääsee, sitten hän niinku liikuttuu omasta itsestään ja alkaa niinku kyynelehtimään siinä videolla Velee ulos. Ja toki hänet nyt sitten uudelleen valittiin kuuluisasti nollabudjetilla, mutta tämä oli niinku tämän chapterin loppu, että eka kerta viikaa kertaa, nyt hän on siellä toki uudestaan. Ja, ja hänellä sitten toisaalta hänen yksi semmoinen, ihan puhutaan ylipäätään, mikä niinku on TikTokissa toimivaa, on semmoinen, että sä tietyllä tahdilla tuotat sinne koko ajan sisältöä. Se, se tavallaan niinku toimii siellä, niin kuin te tiedätte todella hyvin. Niin hän tekee sitten myös semmoista, että hän niinku saattaa yllättää, hän kommentoi vaikka jonkun pari vuotta sitten jonkun Aivan toisen puolueen, myös ideologisesti toisen puolueen kansanedustajan jotain niin perhekohua silleen liittyen heihin johonkin vähän silleen, että siis sä voisit luulla, että hän yrittää mässäällä, se sitä yhtäkkiä puolustaa sitä, että tämä, tämä ei millään lailla liity kenellekään, kenen, kenenkään ö, ihmiset, tai on yksityisasia, että meidän pitäisi jättää hänet rauhaan, ja tuosta on niin kuin vaikea olla ehkä eri mieltäkään, toki joku voi olla, mutta se vähän että miksi hän otti aikaa tuosta kommentoida, koska hän, hän tekee tosi semmoista 365 sisältöä, että oli yllättävää, niin yllättä, että miksi hän puhuu tuosta, tai sitten hän oli kutsunut vapaapainijoita ja nyrkkeilijöitä sinne eduskuntaan, jotka sitten kertoo siinä videolla niin kuin vuoron perään, he oli kolme että, että mikä niin kuin on tavallaan ammattinyrkkeilijöiden todellisuus, tavallaan niin kuin taloudellinen, että kaikki aika menee siihen treenaamiseen, mutta tavallaan tukirahat ja sponssit on tosi vaikeita. Ja siihenkin oli, hän puhuu niin kuin, tavallaan ammattiurheilijoiden tukemisesta. hän tekee tosi paljon tämmöistä, että miten tuosta nyt tavallaan voisi olla eri mieltä. Että urheilijat totta kai, he, he, he pitää auttaa tällä. mielestä siinä niin kuin, hän yllättää tuommoisilla, niin kuin, että okei, hei, miksi ei, että kiva, että Sebastian Tynkkönen puhuu tästä. Öm, se, mikä sieltä kuitenkin sitten paistaa läpi tämän tavallaan tosi tunteikkaan materiaalin, niin tuommoisen hei, why not, miksi ei tyyppisen tota, on kuitenkin semmonen, että se vaikuttaa aika opportunistiselta, että siellä on niin paljon niin kuin every flavor for everybody tyyppistä, että sitten kyllä tulee myös mieleen, että siellä niin kuin yritetään kaikin puolin miellyttää kaikkia, ja mä luulen, että se mikä sitten on viimeinen pointti, jossa puhun hänestä nyt liikaa tältä osin, niin on se, että hän myös todella häikelemättömästi leikkaa puheenvuoroja myös muun mm. muassa haastatteluja journalistien kanssa semmoisen muotoon, että se tilanne näyttäytyy aivan toisaalta kuin mikä se on alun perin ollut, eikä hänen sillä lailla ole mitään häppyä sen suhteen, että hän myös tavallaan muokkaa todellisia tilanteita täysin omaan propagandamuotoon. Se propagandastakin puhutaan kirjassa ja myös todetaan, että propaganda sellaisenaan negatiivista kaiusta on että ei ole hyvää tai pahaa itsessään, vaan riippuu vain siitä, että mikä se sisältö on ja tavoite. Näin ja siis toihan somessa, kun on, onko tämä huono mikki? Jos sä puhut suoraan sitä kohti, niin se on niin. se suuri ero siinä on se, että sä pystyt esiintymään periaatteessa kokonaan sun omilla ehdoilla. Yep. Niin kun sä näet, että joku ihminen postaa vaikka someen jonkun tosi surupostauksen tai joku tunteisen postauksen, niin sä et ehkä välttämättä ajattele sitä, mikä siihen on mennyt. Se on aikaisemmin ollut se ajatus. Sitten se on kuvannut, olevan. itsensä olemassa tosi huolestunut vaikka eduskunnan ruokalassa. Mm. Sitten se on kirjoittanut sinne, valinnut niistä kuvista, että mikä näistä musta näyttää kaikista surullisimmalta. Ja sitten se on päättänyt julkaista sen omille 10 000 seuraajilleen. Niin se on, tosi, se on tosi... helppo ajatella sitä niin kuin just opportunistisena ja sellaisena, että miksi sä nyt julkaisit tämän, mitä se yrittää mm. saavuttaa. Mutta sitten toisaalta se, mikä Tohon on se antidote, on se, että ne ihmiset, jotka on seurannut Sebastiani matkaa tosi pitkään, mm. ne on kehittänyt henkilökohtaisen niin parasosiaalisen suhteen siihen Kyllä. ja kokee luottavansa häneen, Joo. niin sitten kun Sebastian julkaisee jotain semmoista tuntelista, niin he ei ajattele, että se on opportunista, vaan he ajattelee, että se on niin kuin, häntä itseään, koska he tuntevat, miten Sebastian ajattelee. Toki, ja tuo liittyy mun mielestä tosi paljon siihen että ei voi niinku tavallaan aliarvioida muidenkaan yleisöjä, tai muidenkaan niinku kannattajia. Että se heitto, mikä tässä oli, että hän ei ole mitään, niin somme on vähän liikaa sanottu, että se oh. voi olla just aliarviointi, että mä olisin ehkä sitä alleviivata. Ja myös se, että mä sanon, että se voi vaikuttaa opportunistiselta. Mä en sano, että se on jotenkin sataprosenttisesti opportunistista. Tuo oli tosi tärkeä, että sä sanoit ton, koska hänellä on myös aito suhde, mikä on tosi mielenkiintoista tavallaan hänen suhde niin hänen, hänen matkaansa seuranneisiin, kuten just sanoit. Ja sitä ei kannata aliarvioida. Ja tuota, vaikka Sebu tai, tai Miko, Miko Bäribum, niin molemmat on pärjännyt tosi, hy, tosi hyvin paneeleissa, ovat hyviä puhumaan, ovat olleet hyviä puhumaan julkisesti kampanjoidessa ää, niin kuin kaduilla, Turulla ja Torella. Niin <laughs> niin. Ni, niin, ja toin sitä niin kuin ihan leipä, leipähommaa politikoille niin sun pitää olla hyvä siinäkin. Yep. Ei se, ei se, some riitä. Ja toinen, toinen niin tämä on aika uusi juttu Suomessa. Tämä on niin kuin esimerkiksi TikTok, se on tosi uusi. Ja se, mitä tulee väistämättä tapahtumaan, on kilpailun kautta ja myöskin aika. Kilpailun kautta niin ne parhaat erottuu joukosta, ja sitten myöskin aika näyttää, että ketkä, keiden viesti on oikeasti ajattomasti toimiva. Kyllä. Että mä luulen, että semmoisella esimerkiksi katkeralla viestillä, niin silloin parasta ennen päivää, joka on paljon lähempänä kuin semmoinen, jossa se on vähän rehellisemmin tota, lähteä siitä ihmisestä tästä liikkeelle. Kyllä. Ihmiset niin kuin väsyy sellaiseen Joo. loputtomaan äh, vihaseen valittamiseen. Musta tuntuu, että esimerkiksi Jordan Petersonilla kävi vähän sillä tavalla. Se oli negatiivista. Niin se, se, se viesti alkoi muuttuu negatiivisemmaksi ja sitten se iso osa siitä yleisöstä vaan kyllästy siihen. Kyllä. Mä en enää jaksa kuunnella, kun se valittaa Ei tästä woke mobista. Toi se hyvin, se vaan toi on hyvin, hyvin, enää kiinnostavaa. hyvin kehystetty. Mä, mä, ajat, mä tuntenut juuri noin, mutta mä en ikinä niin ajatellut sitä noilla sanoa, että tavallaan sanotit aika hyvin. Mä ollaan nyt mainittu tuolla just mm. tavallaan niin tämän ajan esimerkkinä Jordan Peterson, eli äh, hauska, että toit aika hyvä analyysi. Se, siinä, siinä, tuli... Ei, ei siinä tuli siinä tuli semmoinen tosi että hitto, että taas tämä jätkä vaan niin avautuu taas jostain, että move on. Et se sulla oli tapana inspiroida silleen niin ehkä minua, mutta niin kuin, että mä ymmärrän, miksi, mistä tämä suosio on lähtenyt liikkeelle. Jop. hyvästä analyysista puheen ollen, mikä on, onko sulla, minkälainen analyysi sulla on tästä, tietenkin teidän kirjassa aika keskeinen hahmo, Sanna Marin tuli aika nopeasti politiikan huipulle, keräsi aivan valtavasti poliittista ja tällaista kulttuurillista valuuttaa, ja sitten ikään kuin näyttää siltä, että teki tämmöisen yrityseksitin sillä valuutalla. Niin mi mitä, mitä tässä tapahtuu ja onko tämä tää se, miten se tulee nyt jatkossa olemaan, jos me, me rakennetaan meidän poliitikoissa tämmöisiä superjulkkiksia, niin nouseeko se riski siinä, että he ottaa tämän sosiaalisen median valuutan, nämä seuraajamäärät tajuu, että ei helvetti, mä voisin tehdä tosi paljon enemmän rahaa tosi paljon pienemmällä paineella. Mä olen, lyhyt vastaus, että on, tulla näkemään jossain muodossa tuommoista. Sitten tullaan myös näkemään sellaista, että ihmiset kieltäytyvät. Sitten siitä tulee vähän semmoinen, kattokaa toikin jotka olisi voinut mennä, että hei vaikka mitä, mutta se ei tehnyt. Mutta sitten siinäkin vaiheessa maailma on julma ja kylmä paikka, niin loppupeleissä se kommentti siihen tulee, että who cares? sillä että jengi tekee mitä ne haluaa. Sama niin, ei ole mikään puolustus. Tämä varmaan on sitten sillä lailla puolustuspuhe entiselle pääministeri Marin, että hän on vapaa tekemään mitä hän tahtoo. Ja käsittääkseni se on hyvä juttu. Se, miksi häntä kritisoin, niin mä ymmärrän sen täysin. Ja se on myös tuossa meidän kirjassakin. Kyllähän me niinku häntä ruoditaan aika paljon. Mä tiedät vasemmalta on jo nyt tullut, että miksi me ollaan oltu suolaamassa Sanna Marinia, mutta sitten taas joku voi luulla, että me ollaan liian ymmärtäväisiä häntä kohtaan, että vapaa maailma, mutta kyllähän hän on täynnä, täynnä ristiriitaisuuksia aika alusta tähän mennessä ollut niissä hänen ulostuloissaan. Vielä tuohon, että Tuleeko tällaisia näkymään? Kyllä, Tämä Marin oli jollain lailla kuitenkin semmoinen mittakaavan näkemätön Suomen poliittisessa historiassa. Ei tällaista tulla niin kuin tässä muodossa varmaan näkemään. Voi olla sitten semmoinen vähän niin kuin, että tuliko viiden vuoden, kymmenen vuoden päästä tai jossain vaiheessa joku, joku erilailla ilmiö, mitä nyt on vaikea kuvitella. Sitten se niin verrataan, että tämä on ehkä verrattavissa 20-luvun Sanna Marin ilmiöön, mitä silloin tapahtui. Ja sitten selitetään uudelle sukupolvelle, että meillä oli tällainen pääministeri, joka niin oli tällainen. Öö, tämän sukupolven vasemmistolaisuuden, häpeilemättä vasemmistolaisuuden, vähän semmoinen antidote, Paavo Lipponen, Tony Blair, äh, Gerhard Schröder, maiselle niin demareille, jotka niin myyvät takamuksensa niin sanotusti, että olen ylpeästi vasemmalla, niin kuin AOC Usassa tai Bernie Sanders ja feminismin tällainen niin ikoni, siis nämä on sanoja, mitä mieltä mä en ole, mä en hänen määrittänyt mutta sellaisia, mitä hänestä on heitetty, samalla lailla hänestä heitetyt narsisti ja itserakas globaali superstara kaupan kassa, eli sanon asioita, mitä muut ovat hänestä sanoneet, mutta hän hän oli ennen näkemätön tässä ja hän oli tämmöinen ikoni hetken, mutta se mikä siinä on myös mielenkiintoista, mitä siinä tapahtui, että hän, nousi tähän rooliinsa ja kansainvälinen media kiinnostui hänestä, että siinä on niin tähdet kohdallaan. Sen takia, että hän oli poliitikko. hän on poliitikko, tota, hän on hallintotieteiden maisteri, hän on Tampereen valtuustossa ollut valtuuston PJ, varapuheenjohtajaksi mennyt, ei mikään tietenkään ollut vahinkoa, mutta kyllä hänen niin substanssiosaaminen on ollut, on ollut niin päivän politiikassa nimenomaan siinä, että miten niin valtion hallinto toimii, Mitä, minkä Matti Vanhana joskus paradoksaalisesti sanoi, että se on niin tärkeä ominaisuus poliitikossa taas, mikä tekee poliitikosta hyvän sekin oikeastaan vain mielipidekysymys. Sitten hän on täysin nytten... Niin kuin, monella lailla kyllä pettänyt vaalilupauksensa. Kyllä hän sanoi, että hän hakee kansanedustajan tehtävää sitä mandaattia. Ja sitten se, että siitäkin ihminen varmaan voi vaihtaa, tai siis varmasti ihminen vaihtaa mielipidettään, mutta sekin, että sitten hän menee pestautuu Tony Blair-instituuttiin, joka, niin sitä sit voi niinku tavallaan niinku perkaa eri lailla auki, onko se hyvä tai paha, niin minkä takia hänen täytyy sanoa tuommoinen kommentti, että täällä mä voin palvella ihan yhtä hyvin niiden asioiden parissa, mitä mä olisin voinut niiden 35 000 pirkanmaalaisen äänestäjän asioita, niin toihan niinku ihan mustan puhumista valkoiseksi. Ja kuten sanoin, niin kyllä tuosta pitääkin kritiikkiä, Sata Laari. En mm. tiedä vastaa nyt täysin tuohon kysymykseen. Mä en tiedä, miksi. Miksi tässä kävi näin. Tämä oli, ei kukaan voinut ennustaa. Mm. Jos joku olisi sanonut viisi vuotta sitten, että suomalainen pääministeri, X tai joku tulee ole, kun Suomen päätyy ihan vaan sen roolinsa vuoksi timing kanteen ja niin edelleen, ja niin edelleen. puhuu niin Yhdysvalloissa ja hengailee Victoria Beckhamin kanssa Pariisin muotiviikoilla ja mitä ei. Niin. Jolloin Instagram seuraa about viidennes koko Suomen väestöstä. Niin, niin. Va vaikea, vaikea, juttu ja ymmärrän sen kritiikin. Ehkä sellaisena niin kuin, Sen takia siinä on myös oma lukunsa tässä kirjassa, megastara Marin ilmiö, mitä SDP ei ansainnut, minkä voi myös ymmärtää niin kuin kahdella tavalla. Ja tota, niin kuin, piikkinä tai ei piikkinä, piikkinä tai empatiana. <laughs> no niin, tota, äh, mutta to on tosi mielenkiintoinen. Ja, ja se, mikä niin kuin, sanotaan, että jos kritiikki saa olla pirun kovaa mun mielestä mm. häntä kohtaan, niin, niin, ja se mikä puolustuspuheenvuoro on enemmänkin siinä, että se mikä paradoksaali siinä on, että ihmiset, jotka sellainen poliittisen maailmankuvansa puolesta ovat nimenomaan hyperkapitalistisia tai kasinokapitalistisia tai niin kuin liberaalin rahanteon puolesta, mikä on, siinä mitä vikaa, niin jollain lailla sitten kriti, kritisoi tämmöistä, niin kuin sä sanoit, tällaista niin marketing-exittiä, että valla miksei, heidänhän pitäisi hurrata sitä. Se on aivan eri asia sitten, että onko ihminen täysin myynyt itsensä tässä prosessissa. Siltähän se näyttää. Mitä sä sanoisit sitten, mm, me ollaan nähty nyt viimeisen 10-15 vuoden aikana tämmöinen auto muutos. Me ollaan Arnin kanssa enemmän tässä niin yrittäjä, yrittäjäskenessä, mutta me ollaan huomattu, että on tullut tosi paljon, niin nykyajan julkiksista tosi iso osa on myöskin yrittäjiä. Joo. Sulla on noussut tämmöisiä Gary Vita ja Hormosia ja kaikki, kaikkia tämän tyyppisiä. Jordan Pearson tietenkin on myöskin niin tavo, niin omalla tavallaan yrittäjä. Äh, ja se on tosi mielenkiintoista, että nykyään ne julkiset ei ole jalkapallotähtiä ja ne mm. ei ole pelkästään niin kuin artisteja, vaan ne, siellä on niin kuin, jotenkin yrittämiset on tullut sellainen popkulttuuristi cool juttu. Joo. Niin onko some tehnyt nyt samaa asiaa poliitikoille? Mun sä, on mahtava kysymys, koska se menee täysin noihin yhteen, yhden kirjan johtopäätöksiin. Me puhutaan niin kuin tällaisista niin kuin hybridihahmoista, just niin kuin, ö, eri sanoin. Puhutaan just tästä, että tavallaan modernit poliitikotkin tulee olemaan tämmöisiä poliitikko slash viihdetaiteita. Se rajanveto ei ole enää, että sä et toimittaja, poliitikko, julkis, vaan sä näitä samoja asioita samaan aikaan. Nimenomaan siihen liittyy semmoinen hyvin avoin liiketoiminta ja nimenomaan yrittäjyys. Mun mielestä se on se, on se tulevaisuus. Öm, ongelmineen, mahdollisuuksineen, hyvin ja sitten tavallaan se tulee, se tulee niin näkymään entistä enemmän, mutta siihen pitäisi vaan tottua ja sit, sitä ei välttämättä tarvitse myöskään pelätä. Mä nyt semmoisen suuntaan ollaan menossa. Sen, se, mitä sun kysymys oli somesta, ilman muuta some on yksi oleellisimpia työkaluja, miten tämä toimii. Ja myös mun mielestä se näkyy nimenomaan niin paljon vähemmän, mutta sit se on siis paljon niin verrattuna johonkin mariniin tai verrattuna sitten semmoisiin niin KV-tähtiin tai tällainen, niin totta kai paljon niin kuin pienemmässä vaatimattomammassa puuhastelunäkökulmassa, mutta myös niin kuin, ihan niin kuin toimittajia Suomessa, jotka saattaa kirjoittaa ihan kiinnostavia juttuja, on niin kuin, tunnettuja nimiä siinä skeneessä, missä seurataan tiettyjä toimittajia, niin kyllähän heidänkin X-päivityksissä voi olla hyvin semmoista arkista ja just tämmöistä niin kuin, leivon pullaa tyyppistä kamaa, mikä ei liity yhtään mitenkään sen toimittajan työhön, mikä siis kertoo ylipäätään sitä somen houkutuksista, mikä niin kuin meille kaikilla on semmoinen, että mitä sinne someen laittaa ja mitä ei. Ja jälleen kerran se ei välttämättä ole huonoa. Se vaan kertoo, että tämä rajan, rajapinta on häilyvä, mistä niin kuin parhaita esimerkkejä tästä on mun mielestä tämä Martti Ahtisaisen hautajaiskeissi, missä me kerrotaan tästä, että siellä, mitä siellä tapahtuu. Mitä siellä tapahtuu? Sie no ihan vaan Martti Ahtisaaren, ihmiset, jotka eivät Martti Ahtisaari niin oli tasavallan presidentti ja Suomen ensimmäinen rauhannovelin voittaja, ylipäätään valtiolliset hautajaiset, tällainen niin harras hetki ja sitten siellä oli avat 800 kutsuvierasta, siellä oli kuninkaita, suurlähettiläitä, valtionjohto eri maista ja sitten totta kai siellä oli myös valtioneuvosto koko eduskunta, Etukäteen tilaisuudessa sanottiin, että se video kuvataan sieltä ja siellä on oma kuva ja sieltä ei oteta valokuvia. Ja tota, sieltä jotkut ihmiset ottivat selfieitä, ei välttämättä poliitikot, mutta matkalla sinne, niin tota, Monen sinä päivänä, hautauspäivänä niin se oli Martin päivä lokakuussa 23, niin pystyi seuraamaan sitä, miten nimenomaan The Usual Suspects, eli Arkadianmäen sankarit, kansanedustajat, kun heitä seurasin nimenomaan tätä kirjaa varten, niin sitten näkyy sen, että olivat kaikki mustiin pukeutuneet jo siellä eduskunnassa, sitten bussit tuli hakea sieltä eduskunnatalo edestä ja ajoi heidät senaatin torille Tuomeokirkkoon, missä oli tämä siunaustilaisuus, jonka jälkeen nyt vietiin hieta Niemen hautausmaalle ajasta ikuisuuteen, niin matkalla kansanedustajilla alkoi olla siellä käytävällä semmoisia niin kuin, äh, kuvia, missä ovat mustiin pukeutuneina miehet ja äh, naiskansainustellaan niin kuin, tota hillitysti hiukset ehkä ponkkarilla, se on siis surumielisiä selfieitä, tässä olikin Rip Matti, ah, Martti Ahtisaari, ja sitten myös tietysti, tietysti, entisellä pääministerillä myös vähän samalla, niin kuva jostain umpia, Tuosta on otettu selfie kameraa näin, missä katse johonkin kaukaisuuteen, ja myös Rip Martti Ahtisaari, ja kuriositeettina sitten taas nykyinen tasavallan presidentti, mutta myös Ahtisaaren tota instituutissa työskennellyt Alexander Stubni, niin hänellä taas, jota on dissattu tällaisesta niin kuin ehkä Tilannetta tilannetajuttomuudesta nimenomaan myös sosiaalisessa mediassa, ei enää nykyään niin paljon, mutta hän tuli sitä tunnetuksi, niin hänellä oli kuitenkin tämmöinen, sanoisinko, digitaalisen median sopiva aika arvokas, semmoinen nimenomaan sen ä, Ahtisaaran rauhan instituutin virallinen, semmoinen kuva Martti Ahtisaaresta, missä hän kirjoitti niin kuin, tämmöisen niin kuin jäähyväisviestin. Jälleen kerran tämä kuulostaa helposti nyt moralisoivalta, mutta mä ehkä enemmän myös korostat, siinä on joku mun mielipide tietysti myös, että kyllähän hautaustilaisuus, kyllähän siihen nyt liittyy jonkinlainen niin kuin semmoinen niin kuin nöyryys ja semmoinen, että tässä muistellaan niin edesmennyttä ihmistä, enkä todellakaan myöskään sano, että mä olisin jotenkin tästä pahastunut tai tekopahastunut, mutta kyllä se niin kiinnitti huomioon, että noin moni ylintä poliittista valtaa laittaa selfien sinä päivänä, onhan se jotenkin groteskia oh. ja, ja siinä on joku semmoinen, että missä se, onko se sitten just haetaanko tässä jotain uutta kulttuurimuotoa? Enemmän mulla herää just kysymyksiä sen sijaan, että mä haluaisin dissata tai sanoa, että teitte väärin. Ja tää on ehkä just sitä kokemattomuutta, niin. mikä liittyy someen. Eli tällä hetkellä meillä on semmoista aikaa, että halu, ja nyt mä ehkä vähän ammun tonne myöskin tuota, tyn, tynkkö sieltä Boomerilta ja Vigeliuksilta tuli oma body. Mm. Ja se, se kynnys ottaa irtopisteitä, mm. on hirveän matala. Yep. Ja toihan on, toi on just sitä, sä yep. ö, viestit, sä viestität ottamalla selfien itsestäsi, ö, että minä olen riittävän tärkeä henkilö, että minut kutsuttiin tämmöisen tärkeän ihmisen yep. hautajaisiin, joka on kuollut. Yep. Ja sä teet sen, sä yrität ratsastaa sillä tapahtumalla. Tämä on nyt semmoinen mistä ihmiset puhuu, ja tää on semmoinen mistä kaikki tuntee niin kuin positiivisesti. Mä haluan, että tähän positiiviseen, tärkeäseen tavallaan tapahtumaan. Ja se, se, se ei tietenkään ole. Niin kuin, mennään ihan selkeästi tämmöisen, tämmöisen niinku, moraalisen ir, irtopisteen ottamisen puolelle. Kyllä. Ja toi tulee varmasti vähenemään sitä, sitä kautta, kun to, vaan opitaan paremmin toimimaan näillä alustoilla. Mäkin luulen, että tässä on pitää... netiketistä, mitä opetettiin meille yläasteella, kun olettiin <tämmen> niin. tietokoneen luokassa. Ja... <tämmen> Mutta se, se etiketti tulee vaan syntymään objektiivisesti siinä, että irtopisteistä ei palkita. Kyllä. Vaan palkitaan jostain niin kuin muusta toiminnasta. Mä, tuun, mä uskon, että tulee tapahtuu tämmöinen ilmiö, jossa tulee kaksi hyvin erillään olevaa kohdeyleisöä, joilla käyttäydytään hyvin eri tavalla. Tulee olemaan tämmöiset sisältöperusteiset alustat, kuten TikTok, jossa ihmiset katsoo videoita, jotka algoritmi on heille valinnut. Ja tämä tulee olemaan semmoinen paikka, missä ehkä haetaan irtopisteet, ehkä ollaan. Ehkä, ehkä olla enemmän niin kuin sensationaalisia, mm. ehkä tehdään enemmän semmoista, uh, ehkä pinnallisempaa sisältöä ja niin edespäin. Ja sitten tulee olemaan tämmöinen uh, todella, todella kiinnostuneille ihmisille oma enemmän yhteisöllinen uh, some, esimerkiksi Discord, jossa uh, johon kerätään. Tämä toimii semmoisena, että ne ihmiset, jotka on täältä tullut seuraamaan tosi kiinnostuneena, ne voi olla jotain tosi paljon enemmän, kun mm. ne tulee tänne. Yep. Mutta se käytös, se puhetapa ja kaikki tulee olemaan ihan erilaisia näissä kahdessa eri somessa. Tämä on semmoinen, mitä mä uskon hyvin vahvasti, että tulee tapahtumaan ajan kanssa. Joo, mä luulen, että olet oikeassa. Ja sitten semmoisena niin vähän pointtina vielä tähän, ja ymmärretään niin kuin, tavallaan kirjan ehkä semmoinen moraalisoivin osuus, vaikka edelleen me ollaanhan kirjoittanut, että ei haluta moraalisoiva vielä niin semmoisena selityksen tähän, mikä jos kertoo siitä, että poliitikot eivät ole ehkä oppineet vielä tavoille tässä digiaissa se, että he eivät voi sanoa, se perustelu, mitä niin nämä poliitikot, eihän kukaan istuta heitä ja sano nimenomaan, että tuli oli huonosti käytössä, tai että oli niin groteskia, että hyvänä aikaisella mies haudataan. <laughs> Miksi sä otat itsestäsi kuvaan? Sillä ihan niin kuin, että perusasiat, otetaan kaikki, mm. että kuka, mutta siellä on niin kuin, ihmisen hautajaiset. He tulee sanoa silleen, että niin, mutta tämä Tä on kuitenkin tämä mun politiikan teon väline, olen kansanedustaja, sometus kuuluu tähän mun kuvaan, mä olen viesti seuraa, että mäkin olen täällä paikalla. No ensinnäkin, ihmiset, jotka haluaa niin kuin, seurata yhtään mitään, tietää, että sinä päivänä haudattiin Martti Ahtisaari, tietää, että sillä oli kaikki kansanedustajat kutsuttuna. Plus sitten, jos sä haluat, että sun seuraaja maakunnasta sinua äänestänyt, kansalainen näkee sut, niin siellä oli myös ne tiedotusvälineet. Niin tässä niin kuin, tavallaan eihän tämmöisiä selityksiä tullut, mutta se semmoinen selitys ontuisi, jos kansanedustaja sanoisi, että mä vaan teen sitä, mitä mä teen joka päivä. Eli tavallaan, että ei sekään myöskään kestä se perustelu. Hmm moralisoinnista puheen ollen. Sä oot politiikan tutkija, nyt kirjoittanut kirjan, jossa aika vahvasti mennään eri, eri politiikan hahmoihin. Sä mm. oot myöskin itse ollut SDPn kaupungin valtuutettu ja oot yhä puolueessa jossain määrin kirjoilla ymmärtää. Olen, olen puolueen jäsen vielä, joo. Niin, niin miten, miten toi sitten entinen tai jossain määrin puoluepoliittinen toimija sillä tutkia, miten toi yhdistelmä toimii. Toi on hyvä, että tuota kysytään paljon, mutta siitä pitäisi puhua paljon avoimemmin, koska se on vähän semmonen, että ihan multa olisi jossain lapsen kengissä vielä täällä Suomessa. Sen sieltä jengi on silleen, ahaa, katsokaa, hän on puoluepoliittisesti jotenkin jonkun organisaation jäsentäitä olleen. Niin, niin kanko siitä ollaan avoimia. Niin siinä ei pitäisi olla mitään ongelmaa, koska se tavallaan niin jo luo sille raamit, että mitä mä puhun ja se, millä mä perustelen sen mitä mä puhun niin nyt tässä tai tutkijana. Jos mennään enemmän niin jonnekin muualle Eurooppaan, on täysin normaalia, että niin akatemiassa olevat ihmiset saattavat myös aktiivisessa politiikassa. Eikö siinä niin pitäisi olla mitään ongelmaa? Mä itse mietin, että enkö mä kuuntelisi jotain Aaltoyliopiston taloustieteiden, kansantaloustieteiden professori, jos mä kuulisin, että hän on kokoomuksen tai vihreiden jäsen. On, mä haluan tietää sen kyllä, mutta kyllähän se, mitä hän kertoo ja se data, mitä hän näyttää ja kuinka niin kuin, mennään ihan yksinkertaisiin niin, niin, niin opinäytettöitä kandeja, tähän niin tutkimus eettisiin kysymyksiin mennä. Jos on jollain lailla seurattavaa se tutkimus ja jollain lailla avointa, niin kyllähän se ihminen, jos se puhuu siitä tutkimuksestaan, niin ei se ole mikään niin suuri ristiriita. Ne tulkinnat siitä tietysti luovat semmoisen kontekstin, missä sinne varmasti jonkinlainen maailmankuva tulee näkymään. Ja mun mielestä siitä vaan pitää pystyä olemaan avoin. Se, mitä mä pystyn tekemään sitä, on totta kai se, että mä Otan haasteen vastaan myös, että jos sä sanoisit, että sä oot et tehnyt tätä avoimesti tai että tässä näkyy tämä, mitä sä voit olla täysin objektiivinen. Joku on sanonut joskus, että edes joku niin niin matemaattinen lauseke on täysin objektiivinen silloin, kun sitä aletaan avaamaan ja tulkitsemaan se laittaa tuohon seinälle. Se on tavallaan siinä omassa itsessään joku niin yhtälö, on niin kuin arvoneutraali, mutta heti kun sitä katsoo ihminen, kuka tahansa ihminen, niin me laitetaan sinne jotain merkityksiä jo. Tai jos siis mikään käsienpesu, vaan nimenomaan semmoinen, mitä mä sanoin tuosta Marin luvustakin, että siitä on tullut kuittia minulle jo vasemmalta, ja mä tiedän, että siitä on tullut myös se kuittia niin kuin sille eri lailla, että, että oli oltiin liian ymmärtäväisiä, tai se, että miksi piti suolata. Mun mielestä ihmiset niin itse laittaa aika paljon myös siihen niin odotuksia, ja mun mielestä se niin pitäisi olla... arkipäiväisempää, ihminen voi olla jollain lailla semmoisessa roolissa kiinnostunut politiikasta, mutta sitten tietyt, tietyt rajathan siinä on. En mä voisi niin ehdokkaana nyt tehdä tällaista kirjaa mielestäni, tai se mm -hmm. niin asettaisi mut kyse, kyseenalaisempaan valoon. Et mun mielestä siitä pitää, mua pitää pystyä myös haastamaan, jos mulla on puoluepoliittinen tausta. Entä? myös isommin, niin. eli, eli saa, saa haastaa myös. Mm -hmm. Mutta mun pitää itse tietää, että missä se raja kulkee, ja mun pitää myös ymmärtää, jos siinä tekee jonkun virheen. Mutta sitten toisaalta, mitä mun tutkimus on ollut, vuosi sitten Helsingin yliopistolla pandemiaviestintää, transatlanttinen projekti, katsotaan miten Brasiliassa, Saksassa, Suomessa, muissa ihmiset on kommentoinut Twitterissä pandemian eri vaiheiden aikana. Juttelen brasilialaisten kollegoiden kanssa, mitä Sao Paolassa on tietenkin on hirveän vaikea ajatella, että se, että mä istuin siinä aikana vielä Jyväskylän kaupunginvaltuustossa, niin tota, vaikuttaisi siihen. Ja sitten, jos se vaikuttaisi siihen, niin enhän mä kirjoita ja julkaise tutkimusta ilman, että sitä niin kuin muut arvioi. Että, silleen, että mikä niin kuin mennään ihan niin kuin perusasioihin. Mitä on, mitä on niin kuin akateemisen tutkimuksen julkaiseminen? Se on aina niin vertaisarvioitua. Niin eihän se mene läpi, jos siellä niin kuin on jotain ihan jäätävää. Tässä mielestäni pitää olla avoin ja hirveän tarkkana. Mutta tosi tosin hirveän harvat ihmiset ää, nyt menee, menee niitä tutkimuksia itse lukemaan. Vaan joo. se isoin, isoin se tulee siitä, kun otetaan vaikka, otetaan ainakin Aamu mm. Aamu-TVC. Yleen aamu otetaan vaikka Oula Silvennoinen kommentoimaan yeah. asiaa. Ja sitten, ja sitten hän puhuu siellä ja hän puhuu, se titteli mikä siellä nimen alla näkyy on ainoastaan tutkija. Yeah. Siellä ei ole tutkija plus suluissa Ota huomioon, että täällä on tämmöinen linssi, jonka kautta hän puhuu. Koska Kyllä. se kysymyshän ei ole siinä, että onko jossain vaiheessa juuri jonkun tietyn kaupungin valtuustosta istumassa. Samalla tavalla kuin jos mä. Rekrytoin jonkun ihmisen Helsingin yliopistosta meidän yritykseen, niin syy miksi mä rekrytoin sen ei ole se, että se on pärjännyt tosi hyvin Helsingin yliopistossa sen jonkun ä, jollain X-kurssilla, vaan se, että sä oot päässyt sinne ylipäätään sisään Kyllä. on tietynlainen esi, niin esimerkki sun taidoista. Samalla tavalla se, että on jossain vaiheessa ollut kaupunkivaltion kertonut, että sä oot jossain vaiheessa kokenut niin vahvasti, tällä kulmalla poliittisista asioista, että Joo, sä oot hakenut sinne kaupunginvaltuustoon. Niin pitäisikö sitten jotenkin olla niissä tilanteissa, jossa tutkija tulee puhumaan julkisesti mm. jotenkin selvemmin, selvemmin, esillä? Mun mielestä pitää aina mainita ja, ja tutkija, joka jotenkin kokee sen vääräksi, niin sit mun mielestä se on myös väärässä hommassa. Silloin ei pidä tutkia tai ei pidä olla politiikassa. mutta mä en myöskään näytä tietenkään ongelmattomana, että et kyllä mullakin vielä suhteellisen nuorella kaverilla, niin mun pitää just miettiä tavallaan, että kumpaa, että siinä on riskit, niin kuin toiseen suuntaan, koska sitten on pakko etääntyä sitä toisesta suunnasta. Tämä muuten ei ole uskottava, ei ole uskottava poliitikko tai tutkija. Mutta niin sen lähtökohtaisesti, ja tämä on sitten vain mun mielipide, mutta tavallaan kun on, on väitellyt, ö, Italiassa on paljon ulkomaisia kollegoja, on sukua ja perhettä eri Euroopan maissa, niin siinä ei ole lähtökohtaisesti mikään ongelma, että akatemiassa oleva ihminen on jollain lailla puolue poliittisesti aktiivinen, mutta sekin on tietysti kovin suhteellista. Et se, se, vaan niinku, se on osana, me ollaan sitä osana, sitä yhtä. se vaan pitää niinku pystyä hyvin sit perustelemaan. Ja sitten on tiettyjä juttuja, minkä on ymmärrettävästi ei kannata mennä. Tämä on, tosin tämä on, tämä on Suomessa vielä niinku aika uutta. Jos me verrataan Joo. Ruotsin esimerkiksi, katsotaan vaikka toimittajien, toimittajien mm. poliittisia vakaumuksia, niin meillä on käyty pitkää vääntöä siitä, mm. että pitäisikö Saadaanko, saadaanko me tutkia, saadaanko me kertoa siitä, että kuinka että mi, mi, mihin keskiarvolla edes Et. meidän journalistit niin kuin poliittisesti nojaa, Kyllä. kun taas tämä on täysin normaalia muualla. Kyllä. Eikä siinä, miksi tämä ei olisi asia, josta, josta kansalainen oikeus tietää. Kyllä joo. Ja mu muutenkin se on tosi mielenkiintoinen asia tutkia. Mä haluan tietää ihan vaan en mistään vihasta, mm. vaan siitä että se olisi mielenkiintoista tietää. ja siis kyllähän perussuomalaisillekin niinku tota siis okei ettei kuulosta liian naivilta. Jussi Hallaha on niinku tutkija. tutkija. Toki se, hänen, mistä, mitä hän tutkii, on myös kertoo sit paljon. On totta, että mä olen myös politiikan tutkija, nimenomaan populismin tutkija vuonna 2024, ja kyllä sitten totta kai mä en myöskään saa niinku esittää naivia. Kyllä siinä on tavallaan kaksi hattua samaan aikaan päällekkäin mm. silloin. Oraava-niminen kaveri, Eiku, onko se perussuomalaisesta myös tohtori, onko se Oxfordista valmistunut vai Cambridgeista? Anyway, tavallaan, ehkä se mun pointti on mennä vielä yksinkertaisemmin siihen, että jos multa on kysytty aikaisemmin ja on kysytty, että miksi vaikkapa tai on tullut esille haastatteluissa puheenvuorossa tai julkaistussa artikkelissa, että perussuomalainen puolue, mä niin kuin tavallaan niin kuin sivulausilla kuittaan, että se on populistinen radikaali puolue, niin eihän populistinen radikaali oikeastaan ole minun keksimä termi tai niin kuin, jos mennään siihen historiaan, mitä, mitä on populismi, vaan kaikki se, mitä mä sanon populista radikaalia niin ei se ole minun määritelmä minkä mukaan, vaan se on siis silleen, että okei, sitten voidaan, voidaan ajatella, että ö, tutkija Lahti, tohtori Lahti on niin kuin liian värittynyt, ei oteta, mutta te voitte napata sitten vaikka Praha-yliopistosta jonkun oikeist, konservatiivisen oikeistolaisenkin populistin radikaalioikeisto tai populismin tutkijan tai Espanjasta tai Ranskasta tai Englannista, niin kyllä se perussuomalainen puolue vaan silti tipahtaa hassusti siihen kategoriaan, vaikka tämä tutkija sieltä, en tiedä, Aberdeenista, jos ikinä kuullutkaan perussuomalaisesta puolesta, toki ei ole kovin todennäköistä. Mä hmm. vaan, että kyllähän tässä on tietyt raamit, että hän tutkijatkaan voi lähteä sooloilemaan ne silloin, kun tutkija lähtee, mutta se on virhe, jonka tutkija toki voi tehdä vain yhden kerran. Että jos sä sitten tavallaan tuot hirveän selkeästi jotain omaa agendaa siihen. Ja mä pidän itteeni aika, musta kiinnostaa, että tää meni tähän, mutta mä pidän itteeni aika niin tilillä siitä, että jos mä tekin sen tosi kovan semmoisen mokaan ja arvolatauksen, niin kyllä se, mä ottaisin se itse tosi vakavasti ja siinä on semmoinen punninnan paikka. Mutta ei ole kyllä vielä tullut mitään muuta kuin semmoisia kommentteja, että no kyllä kaverin sukista jo näki, että minkä puolueen jäsen se on tai tällaista, mutta ei ole ikinä tullut mitään niin, kuin, niin ei ole vielä tullut mitään niin tota, Akateemiselta disciplinäriltä mistään maasta, missä olen ollut, kuitenkin affilioitunut Helsingin ja Boloniaan, hyvin erilaisia yliopistoja, hyvin erilaiset perinteet, hyvin eri-ikäisiä yliopistoja, niin varmaan sieltäkin sanottaisiin, että hei, tämä sun kommariagenda ei ole tosi hyvä nyt tai jotain tuommoista. Mutta meillä on Suomessa vaan, meillä on vielä paljon työtä tehtävänä, meillä on paljon harjoiteltavaa siinä, mm. että miten käydä, miten suhtautua. Jep. Siihen että Vaikka että jos joku kertoo avoimesti, mitä puolueet hän on Kyllä. äänestänyt. Kyllä. Meillä on paljon opittavaa siitä, miten perheiden sisällä käydä poliittista keskustelua. Tääke. on kaikki semmoisia asioita, joissa me. No, meillä on koko maailmassa on vaikeuksia, mm. mutta meillä on niin kuin, ekstra paljon työtä tehtävänä Kyllä. sen kanssa, että miten me, mitkä ne pelisäännöt on ja miten me voidaan siinä oppia. Me ehkä yritetään. Näyttää mallia siinä, en tiedä. No, Koitetaan okay. puhua kaikenlaisille <laughs> ihmisille myöskin yep. ainakin esitellä, esitellä niin kuin eri, erilaisia mielipiteitä. Ja si, eikä kantaa siinä mielessä oma kekoon. Mutta pointti vain oli se, että meillä on Suome, Suomessa erityisen paljon työtä tehtävänä ton, ton kanssa, että miten, miten ne venn politiikasta ja sitten kaikesta muusta, kuinka paljon ne on yep. päällekkäin. Kyllä. Koska on paljon ihmisiä, jossa ne alkaa olla lähes kokonaan sama Eli kaikki liittyy politiikkaan ja sä suljet kaikki vaikka ihmiset, jotka on eri mieltä, myöskin muilla tavoilla ulos sun elämästä, mikä on musta aivan käsittämätöntä. Mä en suostu menemään samaan autoon tällaisen ihmisen kanssa, joka uskoo tähän. En, yeah. en aio puhua sen kanssa edes lemmikkeistä niin, <laughs> niin, tai urheilusta. Niin, se on aika vaikea elämä silloin. Oh. Ja, joo, mä oon samaa mieltä. Ehkä se ongelma on sellainen, mihin itsekin sitten toki on, sortunut jossa X, että on vastannut jotenkin sarkastisesti tai kärkkäästi. Se esimerkki, mikä sanoit Silvennoisesta, mikä kuitenkin on, on äh, aito tutkija, hyvä tutkija, niin onhan hänelläkin, tietysti hän on ottanut sen riskin, että hän haluaa olla yhteiskunnan keskustelua, koska kyllä hän, ei hän mun mielipiteeni mukaan välttämättä ole Vältellyt semmoista mistä Mä en toisaalta tiedä, onko se niin auttanut sitä asiaa. Hmm. Koska mitä enemmän sitä kuitenkin näyttäytyy niin liian kärkkäänä tai jonkun, jonkun tavallaan ideologian vastaisenakin hahmona, sellaisena niin, kuin, niin se kuitenkin syö sitä uskottavuutta jollain lailla. Mutta sitten mä mietin sitä myös, että tutkija, joka ei ole assosioituneen mihinkään puolueeseen liikkeeseen, mutta tutkija, joka on, niin niin kauan kun kaikki tietää sen, niin se jollain lailla voi lisätä siellä lähipiinäkyvyyttä. Mm. Jos mitä vaikka tutkija Markus Jänttiä, joka on vasemmistolainen, niin edelleen mitä hän sanoo? Onko hänen johtopäätökset? Hän voisi, siinä voisi siis myös tarkentaa, että anteeksi, onko tuo, sä luettelet, analysoit dataa, mikä on niin kuin kovaa dataa, sulla on tämä tieto, mitä kukaan ei kyseenalaista, sulla on tutkijan ajokortti, olet tohtori, hmm. olet ö, julkaissut, mutta se sun analyysi ja suositukset, niin siinä tulee se, kun sun maailmankatsomus, mutta tämä tulee joka tapauksessa esiin. Hmm. Et siinä myös mielestäni haastattelija on ihmistä, mitä käyttää omia aivoja. Et, et, tää, niin, tämä on tosi kiinnostava aihe. Et pitää muutenkin olla hereillä. se hyvänä aikaa, että te raahatte tänne kun tutkijan, jolla ei ole sitä puolta. Ja sitten kuitenkaan, aah, no hei, toi ei ole minkään puolueen että sillä ei varmaan mitään sillä, ei varmaan, sillä ei varmaan, mitään omaa ajatusta siitä. <coughs> ja, ja se on. Jos tulee joku Finwatchin tutkimus yritysten osinko tai holding niin sä voit olettaa, että siellä on ehkä joku pieni, pieni vasemmistolaisviivahde siellä taustalla. Niin. Mutta se on just näin hyvä, hyvä tietää ja ottaa huomioon siinä. Mä olisin halunnut kysyä vielä ehkä lopuksi tuosta niin kirjan julkaisemisesta laajemmin. Se on hmm. tava, me ollaan puhuttiin jossain vaiheessa niin yrittäjistä julkiksi ja tämmöistä yrittäjyyden uudesta aallosta, jossa puhutaan näistä asioista paljon avoimemmin, puhutaan rahasta paljon avoimemmin. Miten, tämä on nyt toinen, toinen kirja. Ja Joo, mulle, mulle, toinen tietokirja, Kyllä. saman co-authorin Matti Mörttisen kanssa. Kyllä, miten, miten toi kirja, niin miten se prosessi menee siitä ideasta, kirjoittamisesta, julkaisusta, Sä Tuleeko tuosta rahaa? Miten tämä homma pyörii? Me, me saadaan niin ku, en, viime vuoden kirjasta tiedetään paljon, me saadaan rahaa ehkä ensi kuussa. Ne rojaltit tulee, niin tulee kerran vuodessa. Ja eli tästä ehkä saa muutamia kymmeniä euroa, jos jengi on ennakkotilan. Eli tota, yleensä kustantaja vetää kuitenkin isoimman siivun. Ja sitten kun tämä on tehty yhdessä, niin sitten me jaetaan se tietty prosentti siitä ei tietokirjoja tai mitään kirjoja tekemällä Suomessa rikaasti. Varmaan niin Suomen tota, suosituimmat romaanikirjailijat, ketä ovat viisi, jotka elää sillä. Eli vielä pitää pysyä päivä töissä. Mutta prosessista tota, populismianatomia oli just vuosi sitten 12. huhtikuuta 2023 julkaistu. Ja sitten siellä julkkareissa jo meidän tota, kustantomon innon väkiköstä, onko siellä jotain muita ideoita, jos me oltiin vähän no ei tiedetä, mutta sitten mä heti sanoin Mörölle, että itse asiassa mä mietin tota just, että mitä kysyttiin tuossa myös aikaisemmin, missä kysyit, että tästä popularisoimisesta ja populismin erosta, niin se tuli mieleen just tämä pinnallisuus, ja tämä on tullut mm. aikaisemmin mieleen, mä sanoin, että hei, voisiko tuossa tehdä kirja, ihan hän politiikan pinnallistumisesta, niin se niin lähti niin kuin samana iltana jo, että me oltiin julkkareiden jälkeen, mä olin hotellissa ja varmaan Matti ollessa muualla, niin alettiin heti tekstata, että hei, rupesin miettimään näitä ideoita. Ja sitten se niin kuin lähti melkein heti sillä samana päivänä, jonka jälkeen me lähetettiin kaksi viikkoa myöhemmin meidän kustantajalle sähköposti ja he innostui siitä. Sitten me annettiin siitä sopimus ehkä kuukauden jälkeen ja sitten me valittiin tekemään tota. Miltä se tekeminen näyttää ihan konkreettisesti? Tämän tekeminen oli mutkikkaampaa kuin edellisen, varmaan senkin, että Tämä oli toinen, varmaan kuin klisee sen toisen kerran kanssa. Sitten tässä oli myös tämä mun... Öö meidän tekemä someseurantaosio, mutta mä olin ehkä enemmän myös työni puolesta, mitä on tehnyt somessa. Käytän paljon dataa somesta, niin se oli myös mulle luonnollisempi, mutta siinä mä etsin hirveän paljon sitä, että miten sitten toteuttaa se, koska mulla on laitteita, millä mä vaan lataan kamaa somesta sitten se tavalla, että tuleeko tästä niin kuin näin paksu teos, että täällä on kaikki 200 kansanedustajaa plus jotain muuta. Ja sitten sit me päädyttiin hyvin yksinkertaiseen myös niin kuin tälle visuaalisti ratkaisuun tämmöisiin yhteenvetoihin ja valittiin vaan kourallinen tunnettuja nimiä ja mahdollisimman kuitenkin jollain lailla eri erilaisia. Se on semmoista, että hei, meillä on pakko olla luku varmaan Sanna Marinista jollain lailla, mikä on se Angle ja mihin me ei haluta puuttua, ei mennä liikaa siihen tavallaan niin biografiaan tai tällaisenaan puhutaan nimenomaan siitä hänen medialukutaidostaan ja siitä, miten hän muuttui, se imago muuttui, miten jengi sen suhtautui, miten se näkyy vaaleissa ja vaalien jälkeen. Mika Aaltolla, katsotaan, miten tulee käymään nyt koska vuosi sitten ei tiedetty vielä. Totta kai presidentinvaalit, kyllä me ehditään kommentoida sitä, mutta sitten se on koko ajan vähän semmoista, että jaetaan välillä niin ja sitten täydennetään sitä omaa kirjoittamista, siltä se näyttää. Ja tämän kanssa tuli vähän enemmän kierroksen toisen kanssa, koska populismin tuli ulos 2-3, ja just 2-2 juhannuksenä äh, sain tohtorin nimen niin Bolonian yliopistossa, mä väittelin silloin, niin siinä, oli, <kohan> niin siinä oli vaan tosi paljon sitä teoriaosuutta, mikä mun piti vain kääntää niin päässä, niin silleen vähemmän väitöskirjamaiseksi tekstiksi, niin siinä oli tosi paljon semmoista, niin kun, mikä, mikä oli tosi kivaa kiva kirjoittaa, se oli vähän semmoinen, niin kun, ah, viimeinkin mä kirjoitan populismista jotain, mitä joku oikeasti niin isompi yleisö voi lukea niin siinä oli semmoista niinku myös kivaa fiilistä. Tämä oli ehkä haastavampi. Tässä ei ollut mulle semmoista suurta teoreettista viitekehystä, vaan enemmän semmoinen ilmiö, mm. ilmiö taustalla. Se no kuitenkin... tosi huonosti. Ei, siis, me ainakin ymmärrettiin, mutta <laughs> me ei olla hirveän älykkäitä, niin se oli <laughs> <selitit> oikein hyvin. <laughs> ei vaan, mä vain selitin huonosti, että oli siellä vastapuolella älykästä tai ei. <laughs> Mut, se, mitä mä ajattelin, on, että Tämä on nyt niin universaalisti, vähän niin kuin se populismi universaalisti kiinnostavia aiheita. Eli Joo. sä voit puhua oikeasta populismista Suomessa, sit sä voit puhua siitä paljon vahvemmin vaikka Unkarissa tai Itävallassa. Mm. Niin minkä takia sitten Suomesta Suomeksi, minkä takia ei tavoitella jotain isompaa, isompaa markkinaa englanniksi onko sellainen vaihtoehto korteissa? Niin kuin näille kirjoille. Niin. Vai, Tai niin ehkä tulevaisuuden kirjoilla Niin ilman, siinä, että... ilman, muuta mä kirjoittaisin mielelläni vaikka heti englanniksi. Mä oon mun englanniksi, jopa graduoli englanniksi ja tota, flexailen. nyt. Puhun kuitenkin hyvin viittä eurooppalaista kieltä. Virallisesti ruotsisi, mutta oikeasti en. <laughs> niin tota, mä mielelläni kirjoittaisin tota, englanniksi myös. Ja mun mielestä populismi olisi jo pitänyt kääntää. Käännösoikeuksista käydään kyllä. Tota, sitä markkinoidaan kyllä. Ja mun mielestä siinä oli tosi paljon sitä pohjoismaista osuutta, niin se nyt taas ainakin ruotsiksi ja saksaksi voinut kääntää. Mulla on itse asiassa idea kirjoittaa semmoinen yksin ensi vuonna, ensi vuonna julkaistaisi semmoinen vähän niin kuin... Äm, ei humoristi, mutta ironiis sävyinen kirja, kuinka olla populisti. Hmm. Mutta se olisi tavallaan se sanomaisi ihan vähintään yhtä vakava kuin aikaisemmin. Mutta se koko peruslähtökohta lähtee siitä, että mitä sanottiin siinä edellisessä kirjassa, kun puhutaan, että mitä on populismi, että se on tavallaan, se ei ole epäideologista, mutta se ei ole ideologia. Ei ole olemassa mitään populistien manifestia, ei ole mitään populistien raamattua tai sellaista pelikirjaa, mitä niin kuin faksaa toisille ympäri maailman, että näin olet populisti. Niin tavallaan mun mielestä vähän niin kuin guidebook, kuinka olla populisti, olisi tosi tarpeen, vähän niin kuin mikä Murjan, italialainen ajattelija, kirjailija, teki semmoisen, how to be a fascist, ja se nimenomaan käännettiin monille kielille. Ja mä jopa ehdotin, että sen voisin kirjoittaa englanniksi suoraan, mutta siitä nyt käydään neuvotteluja. Mutta mun mielestä kannattaisi. Mun mielestä tämä kirja voisi ihan yhtä hyvin voisi olla niinku englanniksi myös populismi anatomia tietyllä twistillä. Ja kyllä. mun mielestä vaan taivas on rajana. Mun niin ei mitään syytä, miksi pitäisi, mä toivoisin, vähän niin kuin, ä, terveisiä kustantomoa, mutta myös muille kustantomoille vähän kunniahimoa, Että pitäisi, pitäisi hakea sitä tuota Penguin Books, New York Times, Top 10 Bestseller, että kyllä, kyllä niin löytyy sitä drivea ja taitoa Suomesta myös. Mutta nimenomaan mun mielestä niin tämmöinen kirja voisi olla kenen tahansa yep. käsissä, missä päin maailmaa tahansa. Hei, ja sori käskeytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista eli puusta tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15 prosentin alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15 prosentin alennus koodilla HK15. Mitä sä ajattelet sitten siitä, että Uh, kun sä puhuit populismista vielä, niin, niin. sä oot populismin tutkija, sä et ole ehkä nähnyt tätä samalla tavalla, teillä se on ehkä niinku yhä ihan, ihan alter-age populismista, mm. mutta ainakin mun näkökulmasta on muistan populismi niinku terminä, oli silloin 2015-2017 semmoinen, että siellä kaikesta puhuttiin, että tämä on populistista ja kun Putin niin paljon kirjoja populismista ja se on niin kaikkien huulella, mutta nyt sitä en niin mä oikein enää missään, – Ei sit sitten hirveästi ei melkein. puhuta. – Joo, mä oon samaa mieltä. Mun mielestä siinä on sellainen pieni riski. Mulla on sellainen olo, että now or never, kuinka olla populistikirja, mm. ja sen jälkeen joku muu idea. Mulla on, vähän niin kuin, mulla on sellainen olo, että jos se ei ole, samalla kun tekee jo jotain, ja jos ei sulla ole sitä seuraava ideaa jo, niin se on huono juttu. Mut, mut, mulla vaan on sellainen olo, mutta aika monessa jutussa, mitä mä teen, niin tota, mulla oli just sitten populismin anatomiaa tehdessä. Mulla oli väitöskirja tehdä, että tässä pitää tehdä kirja. Sitten kun me tehtiin sit kirja, mulla oli tämä mielessä ja sitten nyt mulla on tämä ja sitten mulla on pari muuta ajatusta, mutta tota, mutta mun mielestä kuinka olla populisti, niin se pitäisi tehdä nyt nopea tai sitten mä en tule tekemään sitä. Eli mä oon samaa mieltä, että se alkaa kohta olemaan myös vähän silleen niin kuin, Kiinnostaako se, mutta just sen takia sen pitäisi olla vähän niin otteeltaan ironisempi, oikeasti semmoinen, niin kuin, että sitä olisi vähän hauskempi lukue, puolet ohuempi, pamflettimainen, oikeasti vähän semmoinen niin vähän eri, semmoinen nappaa se R-alta mukaan tai kuuntele se, ja semmoinen niin vitsikkäämpi Vakaava, mutta vähän semmoinen, että näin petät vaalilupauksesi ja kuitenkin niin kuin syytät sitä muita. Tai tavallaan kuin asioiden yksinkertaistaminen on liian monimutkaista. Siis tällaisia mm, juttuja. Yeah. Mutta sitten siellä se ilmiömäisesti. Annetaan esimerkkejä ympäri maailman. Ja en todellakaan, jos tein tämän niin en aio keskittyä Suomeen niin paljon. Että siellä voi olla joku esimerkki sieltä, mutta ihan yhtä paljon haluan Hirt Wildersin, Marine Le Pen, Georgia Meloni, Donald Trump, Bernie Sanders, ja nimenomaan oikealta ja vasemmalta. Mm. Joo, ja mä, mä olin vasta tuosta kielivalinnasta, niin se on mun mielestä myöskin yhä tosi hienoa, että meillä on suomeksi kirjallisuutta, Kyllä. suomeksi kirjallisuutta ja suomeksi myöskin asia, asiakirjoja, koska siellä on myöskin aina tietty houkutus, että siellähän on loputon, loputon yleisö, niin tämä on tosi hienoa, että, että teette suomeksi suomeen niin keskittyen, koska meidän politiikka on tosi mielenkiintoista. Se on tosi mielenkiintoista. Se on, se on hauskaa, kun meillä on tämmöinen pieni maa, jossa tapahtuu lopulta aika paljon... Ja se, ja, se, ne voi keskittyä myöskin tosi yksittäisiin ihmisiin, tapahtuu tosi nopeasti. Jep. Niin se tekee tästä itse asiassa monella tavalla tosi, tosi paljon mielenkiintoisempaa kuin monen muun vaikkapa no, jenkeis, kun niin, niin, isot muutokset, semmoiset isot liikehdinnät voi tapahtua suljettujen ovien takana, ne voi tapahtua tosi suunnitelmallisesti ja niihin saattaa liittyä vaikka 200 ihmistä saattaa olla jonkun semmoisen yhden niin kuin, puheen takana. Mm. Suomessa voi tapahtua hirveän nopeasti. Joku saattaa live-lähetyksessä sanoa jonkun jutun, josta lähtee laukka Kyllä. liikkeelle. Ja siinä voi olla tosi jonkun pienen jutun lopputulma. Niin, niin oli vaan semmoista, että hienoa, että tutkitte, tutkitte Suomea ja että suomeksi kirjallisuutta me arvostetaan sitä. Joo, munkin mielestä siis se on ehdot, ehdottoman tärkeää itse asiassa, että, että sitä niin pitää pitää mielessä. Tai enemmän myös semmoinen niin kuin vielä... Semmoinen, niin kuin, öö, enemmänkin varmaan kuin ego-juttu, että haluatko laajemman yleisön, haluaa nähdä mm -hmm. myös, kuinka pitkälle voi mennä, jos haluaisi palaa johonkin muuhun. Ja siis sit se pitää alleviivata, että populismin anatomia ja politiikan pinnan vangit, kirjat, olisiko ne voineet syntyä yksin ajatuksena joo, mutta kumpikään näistä kirjoista ei olisi olemassa tai ei olisi näin hyviä ilman sitä yhteistyötä ja niin kuin etuoikeutta, minkä sain, että mä sain tehdä tämän Matti Mörttisen kanssa. Eli mm. siis niin kuin mä haluan alleviivata sitä. Se ei ole niin kuin mitenkään pois siitä, mitä mä olen näille kirjoille antanut, mutta ne ei varmasti olisi läheskään näin hyviä, jos mä olisin niin kuin yksin jotenkin alkanut näitä tekemään. Ja haluan sen vaan sanoa, koska mies, mies ei ole itse nyt miksi on tänään vieraana, mutta lähettää terveisiä kaikille. Että. Ja just se myös, että se on ollut hienoa tehdä jonkun kaikan, ihan eri sukupolvissa, niin isäni ikäinen toimittaja, palkittu tietokirjan Siellä on myös siisti dynamiikka, ja hän tuo siihen niin paljon jotain muuta. Ja sitten se just, puhutaan suomen kielestä, niin se on, se on tavallaan myös niin kuin semmoinen kun paljon miettii päässä, niin jäsentelee tekstiä, puhuit prosessista, niin sit sitä kuitenkin myös miettii enemmän samalla kuin kirjoittaa, ja sitten sit meillä on aika lailla sama tapa kuitenkin kirjoittaa, että siinä ei välttämättä ikinä onneksi näy, kun se ääni muuttuu, se on myös hyvän kustannustoimittajan kiitos, hmm. mutta että se on myös jollain lailla siistiä tuoda niitä hmm. ajatuksia yhteen tekstin muodossa. Kuitenkin puhutaan ihan vaan niin suku, suku, sukupolvien eroon, niin tietysti toisella on kirjaimellisesti enemmän niin kilometrejä takana kirjo, kirjoittamisenkin kanssa. niin se, Miten on... se... Jeen. Miten se, äh, tuohon kirjaan vielä yksi juttu, tuli mieleen. Tämä on politiikan tutkija kirjoittu politiikasta. Muutitko sä sun mieltä jostain asiasta tämän kirjan, ai, kirjan kirjoittamisen aikana? Tosi hyvä kysymys. Varmaan niin vielä just siitä semmoisesta, että vielä jotenkin se vahvistui ehkä semmoinen, että ei voi yleisöä aliarvioida. Ähm, muuttiko mun mielipide? Varmaan vahvistui se semmoinen, mitä säkin sanoit, että ollaan menossa semmoiseen niin kuin ähm, yrittäjä, yrittäjä äh, tai se tavalla, mitä me käytetään hybridipolitiikko, niin se kyllä se idea tuli vasta kirjoittaessa. Se on niin kuin hybridihahmo, julkisuuden viihdehahmo. jolla lailla myös semmoinen ehkä jollain lailla nöyryys, myös semmoinen vähän kasvo, että jotenkin ei ettei muutu mekin ollaan eri ikäisiä, en ole vielä hirveän vanha, mutta en enää nuorikaan, mutta ettei muutu semmoiseksi niin kuin ja että luulee ymmärtämässä jotain ilmiöitä silleen niin kuin somee tai jotain, että ei semmoiseksi, että ei muutu itse semmoiseksi, joka ajattelee, mitä puhuttiin tuossa, toi on toi yksi maailma vaan, että katsokaa tätä maailmaa, että on erilaisia todellisuuksia, vaan että yrittää pysyä, että ehkä tämä sai pitää, muutti mun mielikuvaa siitä, että mä oikeasti, tämä vaan niin siitä, että mitä mä ymmärrän tätä, että mun pitää koko ajan olla tosi tarkkana, jos mä haluan olla hyvä tutkija vielä kymmenenkin vuoden päästä vaan, mikä tavallaan suhteessa aika lyhyt aika, en osaa vastata tuon paremmin, ei mitenkään yksittäisesti. Ehkä se herätti, vaan alleviivasi ihan semmoisen banaalin pienen jutun siitä, että su poliittiselle substanssille on myös kysyntää vielä, nimenomaan ilman sitä somea, mutta sitten on myös vaikea kuvitella, etteikö sitä somea pitäisi käyttää sinne jotenkin, että se niinku, jos taas joku niinku luulee, että meillä on nämä poliitikot, mitkä mä mainitsin tuossa sata tuntia sitten, hmm. ö, siitä, että, että nämä olisi varmaan suosittuja ilman sitä sitä sosiaalisen median käyttöönkin, tai vaikka en esiintyisi edes paljon mediassa tällä hetkellä, niin se ei kuitenkaan ole mikään vinkki tai neuvo, koska tämä on vähän niin kuin populismin anatomisen teesi, että populismi on tullut jäädäkseen ja nimenomaan se nyt olisi pitänyt ymmärtää jo ajat sitten, niin tavallaan niin kuin kaikki tämä, mistä me tässä puhutaan, Niitä missä me ollaan nyt. Tämä on todellisuutta. Eikö se välttämättä, niin kun, eli nyt puhutaan niin elämästä ja kuolemasta, niin se ei auta tavallaan ilmiöiden ja ihmisten mielenkiintojen moraalisoiminen ja arvottaminen, vaan pitää hyväksyä ne, katsoa mitä tapahtuu, tämä selvää siitä, jutella erilaisten ihmisten kanssa ja antaa itsensä, niin että antaa, tulee tilaisuuksia, antaa myös ottaa haasteita vastaan sille, että hitsi, että mähän voin olla tosi väärässä. Ja silleen, mä tavallaan to toivoisin, että joku löytäisi sieltä, että et sä et ole ajatellut tätä loppuun asti, ja sitten mä olisin sellainen, että miksi en? Että en mä todellakaan sano, oh, että kerro mulle. Mutta mä olisin silleen, että okei, okay, miksi en? Mutta sitten siellä, että mä arvostaisin sitä, jos joku olisi että you're wrong. Mä olisin, että wow, siisti. Vika nyt, mä arvostan ihan kauheasti tätä näkökulmaa, joka on se, että öö, me eletään sellaista, vaikka sanomme, me ei ole mitään muuta aikaa, mutta ne. mut, mut, vaikuttaa siltä, että paheksuminen on tullut suositummaksi tässä edellisen vaikkapa kymmenen vuoden aikana. Ja siinä, se, ei, se ei pahemmin auta paheksua jotain ilmiötä. Varsinkin jos sä haluat, haluat alkaa muuttaa sitä, niin se paheksuminen ei, ei sitä tee. Vaan se, että sä ymmärrät, jos sä pystyt ymmärtämään sen prosessin, mikä siellä on takana, niin sit sä pystyt tietämään aika tosi hyvin. Ennen kuin Matti vaan sanoi, että sä ymmärrät poliittiset prosessit, sä voit vaikuttaa niihin tosi tehokkaasti. Just näin. Niin, se, se, että sä teet ruumiin avauksen mm. Uh, jollekin, oli vi viitta, eikö? Joo. Uh, viittasi ni populismin niin, anatomiaan. Niin, niin. niin. <laughs> mutta jos, jos teet ruumiin avauksia jollekin mahdollisimman neutraalisti, mm. et suhtaudu mitenkään yl ylhäältä päin katsoen, niin se mahdollisuus sit löytää sellaisia keinoja vaikuttaa ja muuttaa sitä on paljon parempi. Kyllä. Niin mä arvostan paljon sitä, että vaikka olisi sellaisia asioita, joita, niin populismi tai perussuomalaisetkin äh, akateemisissa piireissä, niin on semmoiset on helppo paheksua. Kyllä. Niin se, se ärsyttää moimaa ja mä oon iloinen siitä, että te taistelette sitä vastaan. Kyllä, kiitos paljon. Ja, ja, mä lisäsin se vielä, että kun puhuttiin ylipäätään tuosta myös tutkijaroolista, mutta että mä oon saanut niin paljon niin turhan turhanpäiväisiä dissiviestejä ihan vaan siitä, että studiossa on populismin tutkija ja sitten mulla on kollegoita, jotka on paljon enemmän arvokonservatiivia kuin minä, tai vasemmalla kuin minä, siis nyt niin mm. ulkomailla. Että sitten on vaan myös aiheet, mistä jengi vaan alkaa mussuttaa, että ennenkään perässä voi mennä. Mut monta kertaa, mäkin olen sanonut, vaikka Ivan Puopolon podcastissa tai ihan muissakin, että mä oon mennyt niin, mä sanon niistäkin pahoiksi, että miksi sä meet tonne. Ja tuommoista kamaa, mun mielestä ihan, niin ihan samaa, niinku, ei kiinnosta. Että mä tiedän, että miksi mä oon siellä. Ja sitten siellä, että mä oon niin monta kertaa sanonut, että just populismista. Se ei ole hyvä tai paha. Tai pinnallisuus tai poliikan populiarisuus ei ole hyvä tai paha. Se on. Mikä se on? Puhutaan siitä. Haastakaa minua. Mä haastan teitä. Hyvin sanottu. Vika juttu. Ö, onko kirjavinkkejä? Onko podcast-vinkkejä? Onko sarjavinkkejä? Dokumenttivinkkejä? Jotain sisältösuosituksia? Voi. Mä en haluaisi antaa tämmöisiä. <laughs> Voidaan suositella politiikan pinnan vankeja. Jep. Ö, populismi-anatomiaa. Ja sitten... Sulla on, sun, mä, en, mä en muista mikä, joku 2016 just Penguin-kirja, joku... Jan-Werner Müllerin varmaan, What is Populism? Joo, joku sellainen, joku Populism vs. Liberal Democracy, ah, joo. tämän tyyppinen. Se on, mä en nyt täsmälleen muista, mutta jos joku sen hakee, niin se on tosi hyvä. Se menee tosi yksityiskohtaisesti myöskin siihen tällaisiin niin sitten populismia, kun taistellaan, taistellaan populismia vastaan populismilla, esimerkiksi Putin, Trumpin puhuttiin Trumpin äänestäjistä, puhuttiin tyhminä, köyhinä, urakkatyöläisinä, valkoisina, valkoisina, valkoisina miehinä. Jep. Tosiasiassa Trumpin äänestäjien mediaanipalkat oli korkeampia kuin äh, Hillary Clintonin äänestäjien. Jep. Monia tällaisia niin kuin tosi kiinnostavia taulukkoja ja graafeja, jotka juurikin sitä ymmärtämistä. Kyllä. – Sori, toi oli niin kuin pahin kysymys, että tämä on niin kuin ohjelmasuositus. – Toinen, mikä on mielenkiintoinen, tai mulla oli tosi mielenkiintoinen lukea, on Power and the Idealist, joka kertoo Saksan, kertoo 69 opiskelija näiden mielenosoitusten jälkeisestä ajasta, mm. joka oli tosi mielenkiintoinen. Meillä on nyt ehkä, ehkä on, Jenkeissä on BLM-protestien jälkeinen aika, VLM mm. BLM- ja koronaprotestien jälkeinen aika, ja me vuosikymmenen jälkeen nähdään ehkä, mitä se vaikuttaa. Mutta nämä 68 69 opiskelija mielenosoitukset niin loi tämmöisen sukupolven, ja sieltä sukupolvesta päätyi tosi mielenkiintoisilla, jopa väkivaltaisilla taustoilla ihmisiä politiikkaan. Ja se on Power and the Idealist vie meidät kolmen tällaisen erilaisen tota, ihmisen, jos yksi oli sitten Saksan ulkoministeri, niin elämän, elämän läpi. Ja se, on, se oli erittäin, erittäin mielenkiintoinen kirja lukea. Okei, okay, kiitos. Niin siitä Sitä, voi, sitä voi suositella. Joo. En mä kysyä teiltä itse asiassa, mikä teillä on niin semmoinen niin ehkä podcasti tai joku vasta, mikä niin on semmoinen, mitä te, mitä te tykkäätte, tai ehkä inspiroida vahva ja ärsyttävä sana, mutta semmoinen, niin kuin, mitä te olette luoneet? Jotain aika omaa, niin mun mielestä ihan siisti siistiä ja mitä mä arvostan. Niin onko joku, mitä te otitte malliksi tai ideaaliksi? Onko semmoista? Kyllä on muutama. Eli no. meillä me, tämä on meidän hissi puhe, mutta kun meidän piti mennä Britteihin opiskelemaan, mm. mutta sitten mentiin Intiin brexitin aikana ja perustettiin yritys, niin me kompensointiin tätä koulutuksen puutetta paljon erilaisilla podcasteilla. Mm. Niin me on tosi paljon no aluksi Joe Rogania, mutta se on vähän muuttunut semmoiseksi liian, liian matalan resoluution mössötykseksi usein, niin. vaikka niin siellä on tosi hyviä jaksoja usein, esimerkiksi Joe Rogan Jordan Peterson ykkönen on yksi niin kaikkea aikojen legendaarisimmista mm, podcast-jaksoista mutta sitten Lex Friedman, joka on niin kuin, <laughs> periaatteessa Joe Rogan, mutta ä, 30 ekstra älykkyysosamääräpisteellä mm. niin, että, niin että siitä on vaan niin kuin, leikattu pois se metsästys MMA-juttu, MMA joka sitten ei välttämättä ole meitä kiinnostanut niin paljon. Ja Lex Friedmanilla on tosi niin kuin neutraali ja hyvä, hyvä ote siihen. Tai ei ehkä neutraali, mutta tosi rehellinen, koska mm. meitä, joku kritisoi meitä siitä, että meidän pitäisi olla neutraali, neutraalimpia. Ihan tosi. Ei me, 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 ollaan asioista mieltä. Meillä on meilläkin on mielipiteitä. Ei, yeah, aika jännä, jännä. Mutta Lex Friedmanilla on rehellinen, selkeä omat mielipiteet ja puhuu kaikkien kanssa. Tulee, tulee, puhumaan varmaan Putinin kanssa jossain vaiheessa. Joo. Ja siinä vaiheessa, kun Lex Friedman puhuu Putinin kanssa, niin se ei ole sama asia kuin Tucker Carlson menee <laughs> puhumaan Putinin kanssa. Ja jengi pelkää liikaa monta että sekin on vähän semmoista, että ei pidä mennä semmoiseen huutamiseen, että mitä ei saa että se on hyvät ihmiset on mieltä. Yep. Siinä, mitä siitä puhutaan se homma. Ehkä vielä noihin suosituksiin, että tulee vain niinku top of the head, mutta ei ole mitään semmoisia kuin niinku which shaped me. Mutta jos tuolle mainitsin, niin how to be a fascist, kiinnostava, helppo lukee, niinku niinku kevyt, vakava asia, mutta se on niinku tavallaan ironi Murjan, Umberto Eco'n neljä esseitä, How the Spot a Fascist, kiinnostava. Nyt okei, okay, menee vähän niin suuntaan. Ja sitten ehkä Pierre Rosanvalloni, niin vastademokratia, Rosanvalla aika raskas kirjoittaja, mutta kiinnostavia ajatuksia sieltä täältä näistä aiheista, vaikka sekin alkaa olla jo yli kymmenen vuotta vanha teos. Ja sitten tota, klassikko, mikä niin kuin jollain lailla, kun puhuttiin niin paljon kuin tästä just paheksunnasta, moraalisoinnista, niin mikä menee kuitenkin ihmismieleen ja tälleen tavallaan kun on niin poppia vedota natseihin ja pahuuteen ja semmoiseen, mikä tavallaan, miten tämä oli mahdollista vaikka joka päivä kamalla se, että on mahdollisia klassikko Hanna Arendtin tämä Eichmannin Jerusalem mm -hmm. tai pahuuden banaalius, Joo. niin jollain lailla se on. Hyvä palata klassikoiden pari. Ja totta kai meillä oli rip-off tässä, kun mä puhun hyvyyden banaaliudesta Mörttisen kanssa. Mutta niin kuin, että se on semmoinen, tuli vaan nyt mieleen, että saitte saatte mut todella... Niin kuin, ne oli ihan erinomaisia <coughs> se on, suosituksia. Toi on yksi parhaita kirjoja, <coughs> mitä mä oon koskaan lukenut. Kyllä, <coughs> munkin mielestä. Yksi niistä harvoista kirjoja, kun me ollaan kaikki luettu varmaan. Tässä varmaan <coughs> Aivan, aivan käsittämätöntä. Mutta noista podcasteista vielä. Joo. No otetaan uh, Chris Williamsonilta uh, paljon paljon niin kuin katsotaan sitä. Joo. Erityisesti tuotannon laadun mukaan ja sitten myöskin, että miten voi tehdä esimerkiksi, voiko tehdä etäjaksoja, miten rakentaa se, kuinka paljon kannattaa investoida siihen, että jutut näyttää hyvältä. Meillä on uudet valot, sen takia sanotaan näin komealta. Sen takia mennään näin komealta. Janik näyttäisi yhtä komealta. Ja sitten Dario for CEO tekee tosi hyvin, erityisesti just sitä markkinointipuolta. Eli miten paketoida asiat fiksusti, miten kehitellä hyvä thumbnail, miten tehdä hyvä Naseva intro ja näin edespäin. Niin noin semmoisia, mitä me katsotaan, just semmoiset oppipoikalasit päässä, otetaan vähän mallia, vaikka tietysti ollaan omia hmm. itseämme eikä pystytä sitä pakenemaan. Kyllä. Mun mielestä kiinnostava ehdotus olisi ihmisille, ihan sama mitä mieltä on, niin ku koittaa kuunnella jotain podcastia, jossa Donald Trump on vieraana. Joo. se on, koska Hyvä me puhuttiin, puhuttiin, sitä vähän ja musta tuntuu, että se voi ei pahastu, pahastu, tästä, mutta ei ole yhdessä, läheskään yhtä hauska kuin Donald Trump, <tum> eikä <tum> myös Donald Trump on niin kuin yksi meidän, meidän aikakauden varmaan parhaista julkisista puhujista. On tavallaan. Jep, ja ja erittäin menestynyt, niin sen Jep. Kuunteleminen, kuunteleminen, ja se on vaan erittäin viihdyttävää, vaikka olisikin kaikesta saa eri mieltä. Se on. hyvin ja siis... valaisevaa, että sen sijaan, että lukee ainoastaan Ylen otsikoiden läpi mitä tapahtuu Jenkeissä. Niin... Jep. Jep, ne on niin usein myöskin freestylineen ne puheet. Niin on. se on käsittämätöntä, se on, se on ennennäkemätöntä. Että voi mennä 45 minuutiksi, saa yleisön aivan hurmasti tilaan. Se on ja taitava. se on ihan sama, mitä mieltä on. No niin. Jep, ja se, on se, ei, se ei tee oikeutta, vaikka se siis nyt menee niin tosi vaaralliseksi. Mutta toisaalta mä, mä käytän tämän klippin silloin, kun mä haukutan liian kulttuurimarksisti tutkijaksi. Sitten niin kehu, Donald Trumpin kehumiseksi, niin siis totta kai siis sehän, se, oli niin kuin, se oli loukkaus Donald Trumpin taitoa ja viihdyttävää. Ja spontaania viihdyttävyyttä, kykyä niin kuin, tulkita yleisöä, ja niin tavallaan niitä asteita ja tavallaan lu kehittää, öö, luoda antisipaatioita sitten myös tavallaan niin to deliver, niin se mm. niin loukkaus hänen jonkinlaiselle kiistattomalle taidolle verrata häntä Sebastian Tynkkyseen. <laughs> koska sit, no, koska mä kehuin Sebastian Joo. <laughs> Tynkkysen taitoja, mutta siis, niin no, siis, all things being fair. En usko, että Sebastian olisi eri yeah. siitä, että ovat niin tietyssä ihan eri tasoilla. Niin Joo, ja, ja, ja he lähestyvät ihan eri kulmasta. Jos me katsotaan tätä vaikka näiden Kolmikon. Ja mun, mun itse asiassa kritiikkikin jäi hyvin pieneksi siitä. Mä olin, mä olin vaan sanomassa sitä, että heillä on tietty tämmönen ö, halu, halu olla asiallisia. Ja joo. tietty tosi erilainen imakoku, mitä sitten Trump hakee. Ne on ihan, niinku hakee eri asioita. Mut joo, mä en pidä siitä, millä tavalla ne ö, nappaa semmoisia irtopisteitä. Teetään helppoja asioita, mitä paheksua. Jep. Se ei se on semmoinen, mistä mä, mistä mä pidän. Se on myöskin, mitä mä yritän itse niinku välttää tässä, kun meillä on katsojia. Mä haluaisin tartuttaa heihin negatiivista energiaa. Sillä on vaikutus, sillä on oikea vaikutus. Ne liian vierekkäin siinä. Silloin, että se näyttää siltä, että, niinku, että onhan perussuomalaiset... Ne on niinku UFC-kommentaattoreiden... Niin, sen siinä UFC niin ne on niinku silleen että perussuomalaisen, perussuomalaisen puolueen älymystä ahdettu yhteen puhelinkoppiin kolme mikrofonin kanssa. Eikä siis ei, mutta siis mä oon kuunnellut niitä jaksoja ja mä ymmärrän, että se toimii se konsepti edelleen, että se Sebu, jos kuuntelet tätä, niin mä en kehunut sinua tässä paljon. Vaikka Anna tarketoi, että... mua joskus viime kesänä ollessani Napolissa. Screenshotti oli äh, demaritutke. Kuitenkin, mutta tota, se mikä mun mielestä ei toimi pieni, niin kuin vinkkinä, vaan katsojana. Niin kuin katson paljon podcastia, siis kuuntelen, katson. Niin sekin myös, mihin te ette ikinä sorru. Niin kuin ilmeisesti ja varmaan mikä suuri paljastus, että tunnette toisen melko hyvin. Te ette ikinä Mene semmoiseen kiusalliseen öö, niin inside-läppiin, että vaan te tiedätte sitä. Niin semmoinen vähän huokuu tästä Barry Boom-tynkkynen, sillä siis, välillä myös hihittelee ja repeilee, semmoinen fiilis siitä tulee välillä. Ja mun, mun mielestä, mutta se voi olla myös, että mä näen siis muissakin podcasteissa, missä niinku ihmiset, jotka se voi olla, on mä, paljon tekemisissä. Mä, mä en usko, sissä. että podcasti on välttämättä rakennettu niin hirveän suurella megafoinilla ulospäin, vaan se on ehkä sillä niin, tietyllä yleisölle, jossa ymmärtää Mun se läpi. ei välttämättä toimi, mutta toki myös sille, että se ei vaan toimi, mun mm. mielestä semmoinen, koska... Sä se, se, no, se olet kus... enemmän kuuntelijoita kuin me. Niin, <laughs> siinä, niin, se on, siinä, se on se on siinä voi olla sympaattinen se semmoinen viiba, mutta jos on vähän semmoista niin kuin omas porukas hihittelyä, niin semmoinen viba, mun mielestä ei toimi. Ja, mutta siis se on monen mun semmoisen ehkä niin kuin vasta aloittaneen podcastajan tai... Pa pari valikon ehkä on ehkä niin ongelma, mutta ei ole ikinä kyllä ollut teidän ongelma. Mutta toki tämä on myös mun mielipide, että ei täskään liity siihen, että et kenen puolueen pod podcastiin nyt mutta tätä on niin nähnyt enemmän. Joo. Hyvä. Tutkijan mielipide Hildenkaara-podcastista on positiivinen. Tämä on tutkittu, ja me olemme mielelle inside-vitsejä. Näin. Jannik? Kiitos, kiitos kaikesta. Kiitos myöskin vinkkeistä. Me saatiin ne kaivettua sieltä vihdoinkin. <coughs> kiitos teille. Tämä oli todella, todella ähm, mielenkiintoinen ja kiva keskustelu. Hyvin käytetty lontaa Näin. Yes. yes. Thanks.